Moro! Mä oon Teresa Mallahti ja mä ajattelin antaa ihan nopean kommentin ennen kuin päästä siirtyyn tähän kaksituntiseen nautintoon. Mä olin muutama päivä sitten Monokulttuuri FM:n vieraana ja käytiin aika mielenkiintoinen noin 2,5-tuntinen keskustelu aika monista aiheista. Toisista oltiin samaa mieltä ja toisista eri mieltä ja huolimatta siitä, että mä en kauheasti kaikista näiden juontajien käyttämistä sanamuodoista ja termeistä ehkä pahemmin perustakkaan, enkä niitä sinällään itse käyttäisi, niin siitä huolimatta mä päätin, että ei keskitytä semantiikkaan, vaan koitetaan pysyä asiassa ja niin pääosin sitten tehtiinkin. Mä editoin tästä videolta muutaman mun mielestä epärelevantin kohan pois, mutta pääpiirteissään tämä koko keskustelu on nyt tässä ja mä luulen, että tämä ehkä sopii paremmin kuunneltavaksi kuin katseltavaksi. Mene ja tiedä. Jokainen taplaa tyylillään. Ei muuta kuin nautinnollista elokuva-iltaa. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Niin, tervehys monokulttuurin kuuntelijat ja meillä on aika prima lähetys tulossa. Tällä kertaa meillä on vieraana Tere. Terve Tere. Tervehys. Me terve. Menemme hänen tähän CV:hen lähemmin sitten tuon Ruotsin tervehdyksen jälkeen. Hän on alt-right-johtajia Suomessa. Ja sitten meillä on pitkän tauon jälkeen saapunut meidän... Mä kysyn mielenkiinnosta, siis että nämähän kuulostaa hurjilta jutulta ja niin kuin teoriassa tekee mieli uskokin, mutta onko mitään semmoista luotettavaa lähettä? Löytyykö niin kuin mitään, niin kuin, sanotaan semmoista dokumenttikirjallisuutta tai jotain? Siis monethan kirjoittaa niin kuin entiset sotilaat vaikka erikoisoperaatiosta, mitä ne on tehnyt, tai Afganistanin sodasta on varmaan satoja kirjoja kirjoitettu tähän mennessä näin päin pois. Niin onko näitä niin kuin olemassa? Kun mä en osaa ruottia, niin mä luulisin, että... Te, jotka osaatte, niin ehkä ottaa törmännyt. Joo. Se on tosiaan tietynlaista uskottavuutta, että mehän voidaan tässä spekuloida siitä, kuinka väkivaltaisia somaliengit on ja muuta, mutta jos meillä on mitään konkreettista siihen taastolle. Että mutta tästäkin... Antti Rinne vetää AY-risteilyllä herskaa alastomien strippareiden perseiltä, mutta pitäisi joku valokuva ehkä. Tämäkinhän on tämä, niin kuin, siis tämähän on ihan SVT:stähän tämä löytyy. Tämä juttu niin tästä kuolemanpatrulli, tai tästä Dös-patrullien kuolemanpartio, niin sitähän löytyy, SVT:stä löytyy pitkä artikkeli, jossa niin Järvän alueen poliisi kertoo niin pääpiirteittäin, mistä rikoksesta niitä epäillään niin näitä tyyppejä, tai tätä jengiä. Että tämä ei ole niin silleen niin hatusta keksittyä huhuja sieltä täältä siihen, että kyllä tämä niin löytyy, tämä sama tarina löytyy kyllä niin SVT:stä ja ainakin Expressin niin on tehnyt hyvin kattavan tässä muutama päivä sitten teki hyvin kattavan tämmöisen niin artikkelisarja ja sitten niitä on erilaisia niin Aftonbladetissa ja Göteborgin Bostonissa, niin siellä on niin tämmöisiä viikonloppunumeroissa on usein tämmöisiä niin kuin, no siinä on, missä kerrotaan näistä jengeistä ja miten ne toimii ja niin poispäin. Jos mä saan tähän väliin, niin kuin tuossa kun Tere kyseli, että onko nämä Dutch Patrolinit totta, niin me, jakso 123 ja yksikään valtamedia ei ole koskaan, tai yksikään suvakki ei koskaan saanut meitä kiinni väärän tiedon levittämisestä. Me ollaan erittäin tarkkoja tässä. Tuolla kommenteissa on paljon ihmisiä, jotka, tai kaksi tämmöistä suvakkia, jotka itkee siitä, että me ollaan mahdollisesti sulle imakohaetta, mutta sitten... Kelle? Terelle. Sitten kun päästään kunnolla sun esittelyyn, niin tehdään semmoinen molemminpuolinen esittely, mutta joo, jatka. Joo, no hätä, antaa mennä vaan. Ei täällä olla anteeksi pyytelemässä. Nyt on ilo pyytää tänne, tai esiteltä meidän vieraamme, eli Tere, terve Tere. Terve. Ja minähän tunnen Teren pikkusen pitemmältä aikaa silloin, kun olen itse aktiivisemmin pyörin tuolla liberaalimafian puolella, mutta sitten vähän voisi sanoa, että tiet veivät eri suuntaan se vuosien varrella. Tere on pysynyt tiukasti kiinni tässä länsimaalaisessa individualismissa ja klassisessa liberalismissa, ainakin näin pääpuoleisesti ja myös tämmöisissä valtapuolueissa, että sähän olet vissiin kokoomuslainen. Juurikin näin. Ja Tuukka radikalisoitu sillä välin, kun... Mut kuohittiin poliittisesti, niin ihan. Kyllä. Jokainenhan, kuten me tiedetään Yhdysvaltojenkin libertaariskenestä, niin jokainenhan meistä joutuu tienhaaraan silloin, kun
tulee kyse etnisyydestä. Että on, se on hyvin vaikeita tilanteita ja se on huomat itsekin, että kun sä teet videoita vaikeista aiheista, niin sut halutaan laittaa tiettyyn joukkoon ihan vaan sen takia, koska tuota, vaikka sä esittäisit mukamasta näennäisesti pelkästään omasta positiosta sun juttuja, niin ainahan on se porukka, joka tykkää niistä enemmän kuin se toinen porukka. Ja tuota, ainakin täällä, jos katsotaan, että mihin sinut ollaan listattu, meidän kommenteissa osattiin jo sanoa, että sä olet tuota hallittua oppositiota, joka on tietenkin meidän kaikkien tiedossa. Siinähän ei ole mitään erikoista. Kyllä. Rasmus taas ei tykkää sinusta vissiin myöskään. Täällä todetaan näin vielä Minna-Maarian toimesta. En periaatteessa jaksa tai halua katsella näitä itseään promoavia alt-right-tyyppejä. En myöskään usko, että hänellä olisi mitään rakentavaa sanottavaa blackface-keskusteluun liittyen. Eli sä olet nämä blackfaceista pitänyt videon. En ole sitä vielä itse katsonut. Synti ja häpeä. Joo, mä en tiedä, onko tästä puhuttu aikaisemminkin, mutta mä en oikein, kun mä en tiedä, mitä tuo alt-right tarkoittaa. Kaikilla on sille joku oma määritelmä. Ja musta tuntuu, no just tuossa ennen lähetystä puhuttiin, että nämä ilmeisesti ylpeinä ilmoittaudut alt-rightilaiseksi, mutta musta tuntuu, että kukaan muu ei oikein tiedä, mitä se sana tarkoittaa. Joo, ja sitten on tämä vaarallinen tai mielenkiintoinen kohta. Eli mitä se muuten tarkoittaa? Mitä se muuten tarkoittaa käytännössä? Täällä on, että kappas. Jokaisen lemppari oikeistolibertaari, joka mielellään kosiskelee äärioikeistoa, koska on sillä huomiota. Eli tarkoittaako tämä kosiskelu nyt sitä, että äärioikeisto, joka katsoo Teren videoita, pitää niitä ihan hyvänä? Jos miettii, että sinähän olet itsenäisyyspäivänä ollut tätä alpakkakeittiä vastaan kaikkien meidän kämyjien suureksi iloksi ja vastaavan, mutta mihin sä asennoidit itse, mikä sä olet? Niin, kylläkään mä oon se sieluton aidalla tanssija, joka ei sitten oikein kenenkään kanssa samaa mieltä. Että ehkä me päästään siihen kämyyskenen taksonomian kohta, mutta jos mietitään sitä alpakkakeittiä, niin on varsinaisesti positionut itteni sen enempää kuin siihen, että ei nyt vittu heitellä ketään kivillä tai millään muillakaan esineillä tai ei käytetä väkivaltaa ketään kohtaan. Ja sitten taas sanoin sitä, että 6-12 kulkue saavuttaisi tavattomasti lisää uskottavuutta sillä, että ne SVL-kulipäät potkaistaisi sieltä kulkuesta tiedostain pois, tai ainakin kulkuen järjestäjät ottaa selkeän kannan siihen, että kyseiset henkilöt eivät ole tervetulleita ainakaan niin jengitunnuksineen, joita siellä sitten näkyy, tai jengitunnus, mikä se nyt sitten on logoineen, mutta en mä tiedä, positioiko tämä mua vielä mihinkään. Moni vasemmistolainen haluaa nähdä mut jonkinlaisena, just ehkä alt-righterina, ehkä jonkinlaisena niin kaappinatsina, joka sitten vaan silkkaa että mä oon niin älykäs juonittelija, että mä en tuo kaikkia mun piiloagendoja esille. Ja sitten on taas varmaan se miten sitä kauniisti sanoisi, ehkä sitten siellä alt-rightissa oleva tai ehkä sinne vielä äärilaitaan positiova porukka, joka ajattelee, että mä oon jonkinlainen mokuttaja suvakki tai mitä näitä termejä nyt oikein on, mitä mä en henkilökohtaisesti itse kauheasti tykkää käyttää. Mutta päätelkää jokainen itse. Niin. Mutta olisi mieleen, että jos jenkkipuolta pitäisi löytää sulle verrokki, niin se olisi varmaan aika lähelle Sargonia. Onko Sargon of Akkad kuinka tuttu? Tulee joo. Mieleen. Toisinaan katoa. Sargonin videot on ehkä vielä pitempiä kuin mun, että välillä ei aina jaksa katsoa ihan loppuun asti. Mutta joo, siis mä tykkään Sargonin kuitenkin semmoisesta hyvin rationaalisesta lähestymisestä ja mun mielestä niin hyvin johdonmukaisesta argumentoinnista. Että jos joku muuta hänen niin assosioi ainakin tämän ulosannin ja ehkä niin teknisen argumentaation puolesta, niin why not? En mä hänenkään kanssa kaikesta samaa mieltä tietää. Tähän huvittava yksityiskohta, niin tuossa ihan muutama päivä sitten, niin Sargon jauhottu kokonaan, kun se väitteli Spencerin kanssa, joka on alt-right-tyyppi. Se keskustelu meni täysin, tai se hävisi sen kokonaan sen väittely. Ja sitten tuohon PVL612-juttuun, niin mä oon just käynyt monta viikkoa väittelyä yhden henkilön kanssa Twitterissä, tai useiden henkilöiden kanssa Twitterissä. Ja mä en itse ollut edes paikalla siellä, mutta tosiaan jos katsot Timo Hännikäisen
niitä blogikirjoituksia, joita se aina julkaisee 612 jälkeen, niin se joka kerta sanoo, että miksi nämä PVL-tyypit esiintyy niiden huivien kanssa, kun on sovittu, että niitä ei saisi olla. Mutta sitten kun sä sanot, että niiden pitäisi olla poissa sieltä, niin siinä on vähän tämä laki ja syrjintä. Kyllä, kyllä. Ja mä en sano, että tarvii välttämättä olla pois, mutta mun mielestä, että tavallaan se kuitenkin se marssi kantaa semmoista tavallaan menneisyyden taakkaa, että mun mielestä olisi järjestäjien puolesta olisi hyvä sanoa, mutta totta kai on ihan selvää, että niin kauan sitten kun niitä huiveja tai pipoja tai mitä tahansa ei näy, niin eihän ketään nyt voi ruveta tuosta noin vaan, ja kyllä mun niin kuin sananvapauskäsitys ainakin venyy siihen, että jos he sitten marssii tunnuksettomina siellä, niin marssikoon muiden seassa, että ei se siitä ole. Joo, mä oon kyllä samaa mieltä, että kun siellä on kerran sovittu, että ei pitäisi olla mitään logoja, niin sitä pitäisi noudattaa, mutta sitten toisaalta, jos nämä PVL-jäsenet eivät käyttäisi näitä huiveja, niin ihan varmasti Yle tai muu tämmöinen faktantarkistaja, niin sille riittäisi, että se tunnistaa ne kasvot, niin kuin ne tekee Ruotsissa. Eli ei ole mitään erityisiä tunnuksia. Sitten ne sanoo, että tämä tyyppi oli siellä, ja me tiedetään, että hän kuuluu PVL:ään, koska siitä löytyy joku kivana juttu. No, mutta sitten mun mielestä niin kuin, sitten kriitikko taas tarttumalla tämmöiseen yksityiskohtiin vetää itsensä sinne tavallaan sinne foliohattuun osastolle, että no niin, no tämä tyyppi nyt oli siellä, niin sen täytyy leimata kaikki nämä 2000 muuta ihmistä. Mun mielestä niin kuin, ihmisten täytyy sitten antaa myös tehdä itsestään pelleen, jos ne haluaa. Niin, ja ehkä siis se, mikä se suhtautuminen, tai hyvin välinpitämätön suhtautuminen PVL-kohtaan on noilla marssilla, mikä vaikka mulla itsellä esimerkiksi on, mulla se ei herätä minkäännäköisiä tunteita. Mun mielestä se on monelle ihmiselle enemmän tai vähemmän tekosyy, että heidän ei tarvitse osallistua siihen kulkueeseen itse. Koska tuon useamman tuhannen ihmisen kulkueisiin, niin siellä on aina vielä isompi porukka hangaroundia, jotka ottaa siihen kantaa niin somessa. Ja sitten siellä on aina niitä, jotka sanoo, että kyllä mä muuten tulisin, mutta kun. Ja sitten heillä on semmoinen oma henkilökohtainen lista, mitä mikään tapahtuma ei pysty ikinä täyttämään. Ja he voivat sitten sen perusteella sanoa, että kyllä he olisivat muuten tulleet, mutta kun siellä on tämä porukka, tai tämä lippu, tai tämä väärä tyyppi, tai siellä joku puhuu vähän tuhmia. Että se on ihan loputon suo miellyttää niitä ihmisiä, ja eikä voi sillä tilanteesta ei voi tehdä niin, että periaatteessa kulkueesta, joka vie kynttilöitä haudalle, niin siitä tehdään niin poliittinen, että siellä aletaan jonkun erityisen niin kuin sisäisen tutkinnan kautta selvittämään, että sinne ei osallistu vääriä ihmisiä. Että eihän se niin voi mennä, että pitääkö esimerkiksi joku City Marketti sulkea, jos siellä on 10 PVL-jäsentä yhtä aikaa ostoksilla. Riippuu kenestä, keneltä kysytään. Niin. Nykyiset City Marketit osa oli 3K:n marketteja aikanaan. Täytyy pitää mielessä tämä synkkä menneisyys keskolla. Mutta tietysti tähän voisi tuohon Tuukalle huomauttaa, että no, kyllähän sitä pitää vähän katsoa, että kehen assosioituu, että sä nyt ihan mihin tahansa mielenosoitukseen tai kulkueeseen lähde. Mutta toisaalta tuossa kyse on 3000 ihmisen joukosta, niin se alkaa olla sen kokone, että siinä ei nyt, se ei ole enää siitä kyse, että kuka siellä on. Se on selvästi tuommoinen itsenäisyyttä kunnioittava tai muistava, koska... Onko se vähän niin kuin pelipoikki mielenosoitus, niin vähän niin kuin viivan toisella puolella? No, vaikea sanoa, mutta... Se agenda on niin yksinkertainen kuitenkin sitten sillä 6-12-sella, että jos se on kynttilöiden laskemista sankarihaudolle, niin en mä nyt tiedä, miksi sitä pitäisi lähteä hirveästi rakentelemaan jotakin salaliittoteorioita. Että fine, yksi pikku porukka siellä tavallaan niin kuin pilaa sitä fiilistä jonkin verran, mutta ei nyt, kylläkään jokainen satana järkevä ihminen nyt tajua, että ei kaikkia 3000 tai 2000 voi nyt sen takia sitten sanoa natseeksi tai äärioikeistoksi. Niin, ja sitten siinähän on se, että jos sitä 2000-3000 ihmistä, niin jos nyt sanotaan, että ne julistetaan, että ne on kaikki kansallissosialistisia radikaaleja, niin ne on aika rauhallisia. Että mä en ymmärrä sitten, että mikä se äärioikeiston uhka on, jos niitä on 3000 yhtä aikaa kadulle ja se ei synnytä minkäännäköistä järjestyshäiriötä.
Just näin. Että kyllä se narratiivi pitää osata valita sitten oikein, jos haluat saada näitä klikkauksia. Mä tiedän, niin kuin, että on poliittisesti hirveän riskialtista olla minkäänlaisen edes oikeistolta vivahtavan porukan tai ihmisen kanssa samaa mieltä, mutta kyllä mä niin näen, että kyllä tämä meidän niin vasemmista ja anarkistiporukka myös pelaa itsensä aika pahasti paitsi on nyt tällä hetkellä. Että jos oletetaan, että jatkossakin 6-12 kulkuessa vaikka olisi äärioikeistolaisia, jopa natseja, tai sanotaan, että se olisi natsien juonirekrytoja lisää ihmisiä, niin kuin on esitetty, niin silti jos nämä ihmiset onnistuu käymään laskemassa ne kynttilässä sinne sankarihauvalle, pitää pienen hiljaisen hetken ja laulaa jonkun laulun, kivittämättä ketään tai hakkaamatta ketään tai muuta, ja sillä välin tämä meidän oikeamielistä tai, niin, tai polona. Tai kenenkään autoja. Niin, jos nämä niin samalla sitten nämä toiset tyypit heittelee lentäkiviä ja hakkaa toisia, hyökkää poliisia kohti, polttaa ihmisten autoja ja juhlii sitten vielä näillä tihutöillä niin netissä, niin kyllähän se on selvä asia, että kenellä se uskottavuus pitkässä juoksussa sitten tarjoaa. Tuossa tuli 5 euroa Tenksulta, viesti on Hihulilta lahjoitus Tereelle. Kiitos rohkeudesta osallistua ja seisoa omien kantojen takana. Tuohon mitä kiitos. Tukka sanoi. Mä kysyn teiltä, että mitä mieltä te olette tuosta irtisanoutumiskulttuurista tai sitä niin kuin vaatimuksesta silleen, että mä itse koen, että sitä koko semmoista irtisanoutumista, teille kytkös on niin kuin täysin selvä. Mä ymmärrän, että jos Halla-aho olisi tuolla käsikäessä jonkun PVL-huivityypin kanssa, niin fine, sitten olisi varmaan syytä olettaa jotakin, mutta no yleisesti ottaen, että koetteko te, että vasemmistoliiton esimerkiksi pitäisi irtisanoutua jotenkin punamusta hyypiöiden niin tekemisestä, vai pitäisikö tämä koko niin naurettava loukkaantumiskulttuuri lopettaa kokonaan? No, jos mä aloitan vähän, itse ehkä enemmän olen siirtynyt muutenkin tässä parin viimeisen vuoden aikana enemmän siihen metapoliittiseen vaikuttamiseen, mutta yleensä irtisanomisellahan pyritään siihen, että se henkilö pysyy tai se järjestö pysyy ihmisten omalla mukavuusalueella. Ja se tarkoittaa siis sitä, että on kannattavaa mille tahansa massaliikkeelle. Puhutaan vaikka siitä kokoomuksesta, keskustasta, demareista ja oikeastaan mikä tahansa puolue, joka pyrkii vetoamaan kaikkiin yhteiskunnan segmentteihin edes teoriatasolla. Niin heillä on siinä, heille voi tehdä hyvää irtisanoa, koska he eivät ole radikaalia liikehdintöä. He eivät aja semmoista täydellistä muutosta yhteiskuntaa. Ja semmoiset tahot, jotka on selvästi aatteellisia, selvästi ideologisia. Sanotaan vaikka, käytetään esimerkkinä Vasemmistoliittoa, joka nyt kuitenkin edelleen käyttää termiä sosialismi siinä omassa toiminnastaan. Ja siitä suuri kunnia heille, että he ovat sentään jotain aatteellista pohjaa omaavia, vaikka he ovatkin tietenkin täysin väärässä minun näkökulmastani. Niin eihän heidän kannata irtisanoutua mistään, koska he eivät ole siinä tilanteessa, että heistä voisi tulla Suomen suurin puolue. Ja samalla tavoin, jos puhutaan kansallismielisestä, erityisesti niin kuin tiukan kansallismielisestä liikehdinnästä, jota vaikka tämä puoliintunut persupuolue ehkä tällä hetkellä edustaa, niin se on tuhon tuomittu tie. Nimenomaan mitä radikaalimpi sä olet ja mitä suurempi se on se muutos, jonka se yhteiskunta haluaa, niin sitä vähemmän sun pitää ikinä irtisanoutua yhtään mistään. Ja kaikista rankimmat jätkät on semmoiset, jotka eivät ikinä irtisanoutu yhdestäkään kytköksestä. Eli kyse on ainoastaan siitä, että mille porukalle sä teet sitä työtä. En vaadi vasemmistoa irtisanoutumaan anarkisteista. Mä ymmärrän, miksi he ovat liittoutuneet. Ja mä ymmärrän, mikä on heidän päämääränsä, mutta se mun oma päämäärä on vaan täysin päinvastainen heidän päämääränsä verrattuna. Tänäänhän Iltis teki taas toisen samanlaisen fake-jutsin. Hei, mutta mä haluaisin kysyä Tereltä yhden vastakysymyksen tuohon noin. Kun mä oon lukenut monista Ruotsin niin tämmöisen muslimi Facebook-ryhmissä, niin siellä nämä tämmöiset some-imaamit, niin ne kehottaa ja ne opastaa oikein, että ei koskaan pidä, mitä tahansa tämmöistä tapahtuu, tämmöisiä terroriskuja, niin niihin ei missään nimessä pidä niin irtisanoutua tai mennä niin selittelemään jotenkin mikään, että ei meidän nimissä ja niin poispäin. Mitä olet mieltä tästä? Että se on niin ehdoton, että ne niin tosiaankin Suomen mittakupuussa nyt on, ei ole olemassa semmoisia oikeastaan semmoisia imaameja, jotka puhelee tämmöisiä juttuja, mutta Ruotsissa nyt on kymmeniä, jotka tosiaan ne sanoo ja painottaa, että ei pidä irtisanoutua näistä. Meillä ei ole mitään tekemistä niiden kanssa.
No en mä tiedä, onko tuo sitten kuitenkin ihan perusteltu näkökanta, että meillä ei ole radikaalien kanssa mitään tekemistä, että älkää kommentoiko asiaa. Siis en mä nyt tiedä. Mä en ole kauhean innokas itse tämän niin kuin puolesta loukkaantumisen ja irtisanoutumiskulttuurin niin kuin puolesta puhuja. Että en mä tiedä, mutta siis tämä nyt on vähän samanlainen imagokysymys sitten kuin se 6-12, jos ajatellaan. Että, niin. Että jos meillä on niin kuin radikalisoituneita nuoria ja ikävä kyllä näyttää siltä, että suurin osa ruottalaisista radikalisoituneista nuorista esimerkiksi tulee sieltä siis niin kuin muslimiuskonnon sisältä syystä tai toisesta, niin kyllä mä tietenkin näkisin silleen, että juurikin näiltä imaameilta olisi sille suoraselkästä ottaa julkisesti kantaa ja sanoa, että tämä ei edusta meitä millään tavalla ja kehottaa sitten muslimeita palvelemaan Jumalaa rauhanomaisesti, niin mun mielestä se nyt on siinä mielessä ihan samanlainen tavallaan niin kuin perusteltu vaatimus kuin se, että vaikka 6-12 järjestäjät irtisanotus PVL:stä sitten niin kuin tämän tietynlaisen historian takia. Mä tiedän, että mä oon vähän ehkä ristiriidassa näiden omien lausuntojen kanssa tässä. Niin, tämähän on siinä mielessä, että kun nyt mä tarkoitan sitä, että ensinnäkin kiitsetään se, että ei missään nimessä pidä mennä irtisanoa, mutta toisaaltahan ne puhuu sitten siellä moskeossa niin kuin ihan niitä samoja asioita. No siis ketkä puhuu, ketkä ei. Että ehkä, mua ehkä pikkusen niin kuin häirittää se pieni niin kuin yleistävä alavire, mikä tässä keskustelussa nyt on ollut. Että kyllä mun mielestä niin kuin edelleen täytyy muistaa, että suurin osa kuitenkin on ihan ok. Mutta mun mielestä se ongelma on just se pieni radikalisoitunut osa, niin se on oikeastaan se, mistä meidän niin kuin kannattaisi keskustella. Että mun mielestä niin kuin, tekin niin kuin tavallaan tuhlaatta omia paukkuja siihen, että käyttä taistoon tälleen niin kuin, tavalla, jonka voisi helposti ymmärtää hyvin yleistävänä. Kun mielestäni tässä vaiheessa vähän haiskahtaa tämä individualismi tässä taustalla, koska jos meidän pitää tietenkin hyväksyä se, että tämä on hyvin pitkälti länsimaalainen konsepti, ja se toimii ainoastaan niissä maissa, joka koostuu länsimaalaisista ihmisistä, jotka ylläpitävät niitä instituutioita, jotka mahdollistavat tämän yksilöllisen ajattelutavan. Sehän itsessään yksilötasoinen kulttuuri, niin se on hyvin abstrakti itsessään, tai ajatus siitä, että me voidaan valita niin kuin meidän oma viiteryhmämme, meidän ajatustemme puolesta ja ilman mukaan synnynnäisiä ominaisuuksia. Ja sitten se, että ongelma ei ole se, että meillä on kilpailevia heimoja taistelemassa samoista resursseista, vaan ongelma onkin siinä, että meillä on jossakin abstraktion tasolla, ideaalien tasolla on joku väärä uskonnollinen näkökanta, joka leviää ihmisten välillä. Eihän tästä ole kysymys, vaan kysehän on siitä, että oikeastaan missä tahansa ihmisyhteisössä riippumatta uskonnosta tai riippumatta kulttuurista, niin jos sulla on voimakkaasti poikkeavia väestöryhmiä keskenään, niin ne keksii itselleen syyn inhota toisiaan aina. Ihmisellä on evolutiivinen tarve siihen, että se keksii semmoista symboliikkaa ja semmoisia piirteitä, jotka yhdistää häntä ja muita hänen ympärillä asuvia ihmisiä yhdeksi porukaksi, ja sitten se, että miten ne arvioi sitä toista porukkaa, joka eroaa heistä ominaisuuksiensa puolesta. Eikö tämä ole tämä perinteinen liskoaivon selviytymismekanismi loppujen lopuksi? On, ja kun ihminen on loppujen lopuksi heimoeläin ollut aina. Ihminen on aina liikkunut noin 100 tai alle heimoissa, ja sen jälkeen kun elintaso on mahdollistanut isommat laumat, niin ihmisen oma sisäpiiriajattelu on laajentunut. Että kansallismielinen ajattelu, jossa niin sanotusti saman perheen jäseniksi lukeutuu kaikki, jotka on saman näköisiä, puhuvat samaa kieltä, omaavat saman temperamentin, niin se on vähän niin kuin sen ylin muoto, sen heimoajattelun. Ja se, että mikä tässä on ongelma tässä, että periaatteessa ihmisen taustalla ei ole mitään väliä, kunhan vaan ideaalitasolla me saadaan ratkaistua nämä meidän ristiriidat, niin siinä on semmoinen ongelma, että siihen ei usko kukaan muu kuin länsimaalaiset valkoiset siihen yksilölliseen ajattelutapaan. Yksikään näistä Euroopan ulkopuolelta saapuneista väestöryhmistä, he tietävät ihan tarkalleen, mitä he ovat, mitä he edustavat, mitä tarkoittaa tumma ihonväri heille itselleen, tai mitä tarkoittaa se, että he esimerkiksi ovat muslimeita, joka on siis käytännössä ruskeiden ihmisten ideologia, jota pidetään tämmöisenä niin kuin oman heimon ideologiana sitä länsimaalaista valkoista kasvotonta yhteiskuntaa vastaan.
että nämä on vain oireita, nämä uskonnollinen symboliikka siitä, että ihmiset eivät vaan mahdu samalle alueelle. Jos mä saan sanoa, niin tuo suurin osa on ok, niin mä en ehkä ihan siihen usko, koska kyse ei ole pelkästään niin sanotusta radikaalista islamista, koska ensinnäkin pitäisi määritellä, mikä on radikaali ja mikä ei. Jos se on, niin kuin jotkut sanoo, maallistunut muslimi, niin onko se sitten enää oikeasti muslimi? Ja sitten toinen juttu on, että siinä vaiheessa, kun se osuus väestöstä alkaa olla liian iso, eli puhutaan Molenbeekistä tai Rinkebyn tasoisesta, niin silloin se ei ole, siinä tulee joka tapauksessa se sama ilmiö, joka on nähty joka paikassa, joten se on se ongelma. No, koska ne joutuu aina alistumaan siihen. Joo. Ja sen verran vielä sanoisin, että mikä nostaa tämän pois sieltä niin sanotusti ideaaleista tai sieltä abstraktista uskonnoista käsityksistä on se, että näitä samoja ristiriitaisuuksia, eli väkivaltaisia katujengejä, jotka hyökkää toisten reviireille tai pommi-iskuja, separatistisia liikkeitä, niin niitä tapahtuu kaikissa muissakin maissa, missä on toistaan poikkeavia väestöryhmiä, vaikka siellä ei olisi ensimmäistäkään muslimia. Että joku Etelä-Afrikan tilanne, missä heimot taistelee toisensa vastaan tai mustat pystyy väliaikaisesti liittoutumaan valkoisia vastaan, niin se ei eroa mitenkään Euroopan tilanteesta. Meillä vaan sattuu olemaan se sattuma siinä mukana, että täällä se Euroopan ulkopuolinen väestö yhdistyy sen puolikuunalaisuuteen toisin kuin vaikka Afrikassa tai Yhdysvalloissa. Niin Suomessa se asia näkyy sillä mielessä, että mitä June sanoi tuossa aikaisemmin, kun mä menen Pohjanmaalle käymään kotipuolessa, niin silloin on helppo olla niin kuin semmoinen suvaitsevainen, tai mun mielestä suvaitsevainen on huono sana. Mäkin olen tosiaan siis hyvin suvaitsevainen ihminen, mutta mä tarkoitan sitä, että kun mä oon Ruotsissa asunut niin kauan, niin mä vihaan niin sydämeni pohjasta niitä arabeja, kun mä näenkin semmoisen murtotaan ruotsia puhuvan arabeja, niin mulla rupeaa keittää. Ja kun mä menen laivalle täällä, niin siellä rupeaa näkymään ensimmäisen kerran, niin mulla rupeaa keittää. Mutta mä tarkoitan sitä, että se on helppo mennä tuonne Pohjanmaalle ja siellä olla niin kuin silleen, koska sillähän ei näy niitä. Ja sitten kun sinne tulee yksi tai kaksi, niin kyllä ihmiset pärjää niitä. Ei kenelläkään ole mitään ongelmaa. 10 menee TV ja 15, 20kin. Mutta jossain vaiheessa tulee se raja, että ne ikään kuin kääntyy meitä vastaan jollain tavalla. Ja se on tapahtunut joka paikassa, joka ainoassa Ruotsin lähiössä, missä se nousee niin kuin tietyn pisteen yli, niin ne kääntyy sitä kantaväestöä vastaan. Nämä kaikki autonpolttelut ja kaikki tämmöiset, ne johtuu ihan yksinkertaisesti siitä, että ne vaikka ne omiensa autoja polttaa typerykset, mutta silti se johtuu vaan siitä, että ne on kääntynyt, niin kuin, ne ei haluakaan niin kuin olla mukana siinä ruotsalaisessa systeemissä. Niitä sitten esimerkiksi Ranskassa koulussa, ruokalassa, niin siellä on paljon ongelmia. Jos se osuus muslimeista alkaa olla liian suuri, niin sitten siinä on vähän pakko alkaa noudattaa niiden sääntöjä. Tai ne pakottaa niin. Se. Vaikka ne olisikin, tai siis käytännössähän ne on maltillisia. Tai kun tässäkin pitää just... Niin kuin, joo, ne voi olla... Ne voi olla niin... Onko radikaali semmoinen, joka räjähtää, vai onko... Tai mitä tässä tarkoitetaan radikaalilla? Koska monien mielestä... Ei ole radikaalia islamia, on vain islamia. Niin tämäkin on tärkeä pointti tässä. Mutta antaa tuo Teren puhua välillä. Niin mä oikeastaan tuohon nyt kiinnitän. Siis mä ymmärrän ihan täysin se, että on Ruotsissa maahanmuuttajalähiö, jota mun mielestä ei niinkö. Ja Ranskassa on, Saksassa on. Saksassa kun mä asuin, niin oli outoa kävellä Braunschweigissa, Ala-Saksissa. Hoksas, niin kuin, että kaikki yhdessä korttelissa olevat ihmiset oli tavallaan tai oli todennäköisesti turkkilaisia, että tavallaan se ehkä se meno siinä just sen rakennuksen edessä pikkusen muuttui. Se oli outoa, mutta eihän he myi siellä kebabbeja ja pitivät vaatteiden korjausliikkeitä ja muuta, että mä sitä näin kategorisesti näkisi minä huonona asiana, mutta totta kai, että jos se niin kuin ääriajattelu rupeaa siellä kukkii, niin esimerkiksi Ruotsissa nyt on noita levottomuuksia. Mä tiedän, että tämä niin kuulostaa varmaan semmoisesta niin hiemankin vasemmalle kallella olevasta ihmisestä. No nyt se Tere siellä komppaa noita natseja, mutta kyllähän tosiasia on se, että jos se kotoutuminen epäonnistuu,
ja kotouttaminen epäonnistuu, ja ei ole halua integroitua yhteenkuntaan, ja sitten nämä kaikki ihmiset työnnetään sinne samaan lähiöön, niin totta kai siitä tulee ongelmia. Että siitä pitäisi totta kai piettää huolta, ettei näin käy. Mutta sitten mulla särähti oikeastaan korvaan se, että nämä näet arabeja, ja sulla rupeaa keittää. Ja sitten mä mietin, kun on tämä leijonakoru-keskustelu ollut, ja ihmisillä on ruvennut keittää sen takia, että ihmiset pitää sitä leijonakorua, niin mä haluan vaan haastaa tuon, että onko se rationaalinen tapa käsitellä todellisuutta, että joku ulkonäkö rupeaa. No joo, ei se varsinaisesti ole se ulkonäkö, eikä se niin se... Käyttäytyminen, sen mä ymmärrän, että jos käyttäytyminen on uhkaavaa tai epämiellyttävää tai vastaan niin yleistä normia, joka vaikka rikkoo mun tapauksessa tätä mun individualistista vapausautetta, niin sen mä ymmärrän. Mä yritän selittää, miten Ruotsissa toimivat. Suomessa semmoista ilmiötä ei näy vielä. Mä en ole koskaan nähnyt. Esimerkiksi Itiksessä semmoista niin kuin ilmiötä, mutta Ruotsissa se on aika yleistä. Esimerkiksi kun sä yksin valkoisena miehenä kävelet ja siitä tulee lauma, tai sanotaan kun taustainen nuorisojoukku tulee vastaan riippumatta mistä mikä niiden tausta on, mutta ne haastaa tämmöisessä tilanteessa aina niin kuin valkoisen. Mä tarkoitan sillä haastamisella semmoisen, esimerkiksi silleen, mutta tulee yksi tapahtuma mieleen, oli paljon lunta maassa, oli kapea polku mitä tultiin ja se tuli joukko nuoria vastaan. Se yksi niin kuin silleen, se teki semmoisen nopean lyhyen semmoisen niinku tiedätkö semmoisen uhkaavaa eleen vaan niinku mua kohtaan ja oli niinku muuten ihan niinku mitään ei olisi tapahtunut, niin siis niinku haastaa sille, että tämä tapahtuu joka paikassa, metrossa esimerkiksi tai portaissa, jos sä kävelet niinku tulee kapeat portaat, niin se arabi ei tai afrikaano, niin se ei varmasti väistä, jos siitä tulee valkoinen mies vastaan. Ja mä joskus aluksi niin kuin tein sitä sillä, että mä niin kuin väistin. Sitten mä huomasin, että mä saan väistää loputtomia. Lopuksi mä rupesin käveleen päin. Ja sitten siinä, kun kävellään päin, siinä syntyy semmoinen rähinä, semmoinen niin kuin pikku äpäläväpälä kohtaus tulee, mutta se lakkaa se äpäläväpälä kohtaus nopeasti, kun itsekin vastaa siihen semmoisella äpäläväpälällä. Ja sitten molemmat jatkaa matkaa. Että se kuuluu siihen semmoiseen käyttäytymiseen jollain tavalla se semmoinen, niin kuin, tiedätkö, se kuuluu siihen kunniakulttuuriin tai siihen semmoiseen matsukulttuuriin, se semmoinen, siksi ne näkee meidät lampaina, tai niin kuin ruotsalaiset ne näkee lampaina, koska ne väistää joka asiassa, ne antaa periksi. Ja että se ei ole tarkasti jotain, nyt kun tuohon sanot, niin se ei tarkoita sitä, että se niin kuin on yksi arabi, se voi olla kuka tahansa, ei mihinkään kansanryhmään, niin kuin, ei oteta mitään kansanryhmää esille, vaan mä tarkoitan lähinnä kunniakulttuurin maista tulleita tyyppejä, miehiä, jotka niin kuin toimii siten. Naisten kanssa on harvemmin mitään ongelmaa, koska ne taas sitten pitää valkoisia miehiä ihan samalla siinä koirina, niin ne ei katso edes silmiin valkoisia miehiä. Joo, mä voisin tähän sanoa, joo, ja anteeksi, että mä olen näin myöhässä, mulla oli vähän hommia, mitä piti hoitaa, mutta voisin tuohon sanoa, että ei se tosiaan ole mikään ihovärikysymys, kun mäkin monesti lenkkeilyreitillä törmään näihin tulijoihin. Ja ei mulla esimerkiksi ne kaapunaiset ostoskerrien ja lastenvaunien kanssa, niin ei ne ärsytä mua sillä lailla, että sä vaan katsot jaa näitä taas liikkeellä. Mutta sitten kun tulee niitä miehiä vastaan, niin sitä ei ole kaukaa, kun näkee, että voi hitto taas tulee noita, koska sen tietää, mitä ne tekee, että ne kävelee niin 5-6 tyypin rivissä. Sitten ne ei väistä, ja siinä joutuu sitten päättää, että okei, menkö mä tuolta lumihangen puolelta, vai törmäänkö mä nuihin, jolloin mä altistan itse kopeloinnille, koska ne muutenkin aina mittailee sillä oikein päästä varpaisin jokaisen vastaan tulevan naisen. Että ei se ole se niiden ihoväri, että ei ne naiset sillä käy mun hermoille, vaan se on se niiden yleinen käytös, ja se miten ne ottaa tilan haltuun aivan eri tavalla kuin suomalaiset. Niin, mutta jos mennään pikkusen tuon ihan henkilökohtaisesti kokojen muista yläpuolelle, joka enemmän liippaa ehkä nimenomaan tätä individuaalia ryhmäasetelmaa, mikä on minun mielestä hirveän mielenkiintoinen, mistä voisi puhua enemmänkin. Eli tämmöinen niin kuin jengiytyminen, jengessä kulkeminen ja oman territorion haltuun ottaminen, niin sehän on oikeastaan ihan sama Yhdysvalloissa. Se on oikeastaan sama missä tahansa monietnisessä yhteisössä, koska näytön tarvehan syntyy siitä, että se jengi kokee olevansa samaa porukkaa siinä, missä ulkopuoliset eivät ole. Ja sehän on semmoista kokeilua myös tietyllä tapaa, kuten vaikka Yhdysvalloissa, missä näkin olette käynyt, niin siellähän on hyvin erinäköiset reaktiot sitten, tai että minkälaiset väestöryhmät, kun törmää keskenään, niin mitä siinä tapahtuu. Eli silloin on esimerkiksi saanut käsityksen, että valkoiset mieluummin väistää mustien katujengejä, jos ne tulee vastaan siinä, missä latinot ja mustat ottaa tosi helposti yhteen keskenään.
että eihän nekään tämmöiset kadulla käydyt yhteenotot, niin eihän ne ole niin kuin yksilö hyökkää yksilön kimppu, vaan nekinhän noudattaa aika voimakkaasti etnisiä rajoja. Ehkä ainoa, joka ei muodosta niitä jengejä, on valkoiset itse, eli se vielä niin tällä hetkellä valtaväestö. Niin, ja se valkoisilla ei ole... Tämä Tere vastata. Joo, kerro. Joo, mä tiedän, onko mulla tuohon mitään vastausta. Kyllä mun, niin kuin, siis mun henkilökohtainen kokemus on tietenkin niin kuin, aika pitkälti tuolleen samanlainen, että kun mä asuin sille Chesterissä, niin kyllähän niin kuin, selkeästi rikoksista vastasi tuota mustat siinä kaupungissa ja siitä niin kuin pääsee yli eikä ympäri, mutta sitten taas mun mielestä niin kuin unohtuu monesti jenkkiläisestä tämmöistä niin kuin jengiytymis, varmaan jonkinlaiseksi radikalisoitumiseksi sitäkin voi sanoa, niin unohtuu se, että se tavallaan se sosiaaliturvan määrä ja se avun määrä, mitä ihmiset täällä Suomessa esimerkiksi saa semmoisten tiettyjen lieveilmiöiden ehkäisemiseksi, niin sitä monesti ei siellä Jenkessä ole tarjolla. Ja tavallaan se sama kehitys näkyy siellä, mikä näkyy nyt sitten ehkä vaikka eurooppalaisissa tietyissä niin kuin maahanmuuttajalähiöissä, että kun työttömyys, sosiaaliset ongelmat, mahdollisesti nyt sitten tietynlaiset traumat vaikka, muut tämmöiset vastaavat ongelmat kasautuu samaan paikkaan, niin alkaa tulla ongelmia. Ja kyllähän niin jenkkiläisissä ongelmalähiöissä niin kasvetaan aivan erilaisessa kulttuurissa kuin vaikka muutaman mailin päässä, missä tulotaso on eri ja demografit on erilaiset. No sitten on tähän on pakko kysyä semmoinen, että joka ikistä köyhyysrajan alapuolella olevaa mustaa kohti on Yhdysvalloissa 2,5 valkoista köyhyysrajan alapuolella olevaa. Siitä huolimatta mustat tekee yli puolet sen maan murhista. Minkä takia valkoiset köyhät eivät riehu, mutta mustat köyhät riehuvat? Kysytkö nämä multa tuolta? Kysy. Koska tulotasolla ei selitä kyllä kaikkea. Köyhät asialaiset riehuu kaikista vähiten. Mä en keksi siihen mitään muuta vastausta kuin se kulttuuriero. Että se, minkälaisessa tavalla niin sosiaalisessa piirissä ihmiset kasvaa. Ja kyllä mun niin on pakko sanoa, että oma aika huolissani välillä katoin siellä omalla reissulla ja katot jotain Kopsin tyylisiä niin kuin sarjoja tai jotain muuta, että kuinka outo tapa ihmisillä on tietyissä yhteisöissä ratkaista ongelmia. Että esimerkiksi mustissa lähiössä se tuntuu olevan aika pitkälti se väkivalta ja aggressiivisuus, se tapa, jolla ongelmiin puututaan. Ja semmoinen puuttuu esimerkiksi niin kuin meiltä suomalaisilta melkeinpä tyysti, että ok, kännissä riehutaan, mutta jos näet selvinpäin jossain bussissa ja joku vähän tönäisee sua, niin siihen ei vastata minkälaisella aggressilla. Tai joku kävelee sua päin, niin ei kukaan todennäköisesti sano sulle yhtään mitään. Mutta tietyissä porukoissa, niin jos näet reagoisi siihen välittömästi ja erittäin aggressiivisesti, niin se on jonkinlainen heikkoen merkki. Ja kyllä mä niin siinä mielessä kulttuurierojen eron tunnustan. Kyllä mä mielestäni olen nähnyt sen ja mä mielestäni niin olen hyvin perustellustikin tätä mieltä. Mutta tuossa, kun sä aikaisemmin sanoit, että ongelmat on syntynyt, koska nämä ihmiset on pakkautunut samalle alueelle, niin... Pakkautuminen samalle alueelle on joku eri asia, mutta pakkautuminen samalle alueelle tietenkin konsentroi niitä ongelmia. Mutta en mä nyt tiedä, onko se, että ihmiset asuu samalla alueella, saman demografian edustajat, niin ruokkiiko se sitten itseänsä? Tuohon mulla ei niin oikeastaan ole vastausta. Joo, mutta mun pointti oli, tai siis mitä halusin sanoa, niin on, että ensinnäkin ne luultavasti itse haluaa tätä, mutta jos otetaan se tilanne, että näitä vieraita on vähän, niin silloin ne pystytään asuttaa erilleen, mutta käy niin, että ne haluaa itse sitten asua samalla alueella. Ja sitten toinen pointti on, että jos me otetaan jatkuvasti sisään, niin ei siinä ole mitään muuta mahdollisuutta kuin, että ne pakkautuu tietylle alueelle. No totta kai, siis sosioekonominen asema määrittää kuitenkin aika paljon sitä, missä asutaan. Mutta mä en tiedä, niin kuin mua täällä chatissa nyt, mä oon suvakkimädättäjä ja MV-lehden aktiivi ja vittu Orpon varpaiden nuoli ja mitä kaikkea.
Joo, no, Arturinkin pitäisi mennä, niin sen verran mä sanon, että mä en ole vielä sitä suurta maahanmuuttovideoblogausta tehnyt, mutta niin, no, niin pääpiirteessä, niin totta kai mä oon siitä samaa mieltä, että turhaa Suomeen otetaan niin paljon ongelmia, ettei me pystytä niitä itse omilla resursseilla ratkaisemaan. Mun mielestä niin ainoa oikea ongelma tähän niin sanottuun orastavaan pakolaisongelmaan, siihen radikalisoitumiseen, kettoutumiseen, kaikkeen muuhun, niin olisi ollut itse asiassa se ehdotus, että me olisi, kun alkoi pakolaiskriisi, niin oltaisiin käyty hakemassa pakolaisleireiltä kokonaisia perheitä. Haastateltu siellä, tuotu ne kokonaiset perheet tänne ja sitten kotoutettu meidän käytettävissä olevien resurssien puitteissa. Mä en nyt muista paljonko tähän pakolaisten kotouttamiseen on käytetty, mutta se voi olla joku kiinteä summa ja oltaisiin voitu auttaa heitä esimerkiksi sillä tavalla. Toinen vaihtoehto olisi ollut tietenkin se, että me olisi autettu niitä kaikkia ihmisiä siellä paikan päällä, siellä kriisialueiden naapurissa. Mun mielestä sekin oli ihan perusteltua. Tulee heti semmoinen kysymys, joka pitää Terille esittää, että miten semmoiset ihmiset, että älykkössä on määrä 80, vaikka he tulisivat perheenä Suomeen, niin millä määrällä kotouttamisrahaa sä luot tämmöisestä väestöjoukosta jälkiteollisessa yhteiskunnassa, edes se vähimmän haitan omaavaa ratkaisu lopputulosta. Koska vaikka he olisivat ihan, sanotaan, että he pärjäisivät yhtä hyvin kuin suomalaiset, he olisivat vielä parempi, olisivat vielä älykkäämpiä, mitä me olisimme. Mutta kun heidän lukumäärä on tarpeeksi korkea, niin se sama heimoajattelu, joka pistää meidät kyräilemään toisia vasten, niin se ei kysy sitä, että kuinka hyvin ihmisryhmät pärjää Excel-taulukossa. Ne väkivaltaisuudet ja rikokset ja nämä, niin ne vaan lisää sitä valmiiksi olevaa epäluuloisuutta, vaikka ne olisivat kaikki kiinalaisia, niin siitä huolimatta, kun lukumäärä on tarpeeksi iso, niin me aletaan segregoitumaan toisistamme. Ja miten se estetään sitten, vaikka kuinka tehtäisiin minkälaiset taustaselvitykset, niin niitä tulijoita on maailman konflikteista pelkästään Suomeenkin, niin varmasti useita miljoonia, jos sä käyt kysymässä. Joo, totta kai. Enkä mä missään tapauksessa ajattelekaan, että me voitaisiin kaikkia mahdollisia avuntarvitsijoita auttaa. Se nyt on ihan ihan selvä asia, mutta kyllä mä edelleenkin näen, että niin työllistymisen kautta tänne integroituu ihmiset hyvin, oppii käyttäytyy meidän laatimien lakien ja normien mukaisesti, että en mä nyt kategorisesti näe sitä mitenkään niin pahana asiana, että tänne tulee ihmisiä, joiden älykkyysosamäärä nyt on X tai Y. Mutta mä en tiedä sitä niin ainoana oikeana ratkaisuna välttämättä, enkä minä välttämättä. Että niin kuin sanottua, niin sillä rahalla, millä Suomessa autetaan 5-henkistä perhettä, autetaan en tiedä mitä 50 ihmistä siellä kriisialueen naapurissa. Mm. Että mun mielestä niin kuin tulosten täytyy olla, sen niin kuin konkretian täytyy olla se meitä ohjaava keino, eikä se semmoinen tavallaan niin kuin idealismi, että totta vitussa munkin sydämen särkee nähdään jossain Syyria Aleppossa jonnekin sortuneen rakennuksen alle jääneitä lapsia muuta. Siis totta vitussa, mulla on pikkuinen 2-vuotias poika tuolla alakerrassa ja sanotaan, että lapsen saaminen on kyllä niin kuin herkistänyt tuommoisille kuville ihan niin kuin semmoisella tavalla, jota en olisi koskaan kuvitellut edes kokevani. Mutta siitä huolimatta tulosten täytyy olla se, minkä funktiona me toimitaan, eikä se, että meille tulee hyvä mieli jostain asiasta. Tuohon, noihin kommenteihin minun olisi pitänyt huomauttaa tuossa alussa, että niihin ei välttämättä tarvitse kiinnittää huomiota. Tuolla on vähän, siellä, meillä on se periaate, että me annetaan vähän kaikkien kertoa, mitä ne haluaa, onko ne tosissaan vai ei, niin siihen ei tarvitse. Itse asiassa ennen tätä lähetystä mulle yksi laittoi yksityisviestin Twitterissä, että pitäisi sensuroida, koska sä oot vieraana ja pitäisi laittaa hidastettu muoto. Ei tarvitse. Niin, että ne, siis... Mä ymmärrän, että puhuttiinko me tästä, että totta kai tämä on tietynlainen imagoriski mulle ja mä tiedostan sen aivan täysin ja mulle moni sanoi, että älä mene. Sanoin ennen kuin ilmoitin, että tulee lunta tupaan, mutta mä oon niin monesti sanonut julkisesti sitä, että ihmisten kanssa täytyy käydä debattia. Ihmisten argumentit täytyy kuunnella ja niitä vastaan täytyy sitten argumentoida, jos siihen on syytä. Että jos mä olisin tästä nyt kieltäytynyt sen takia, että mulle tulee joku assosiaatiohaitta tai pieni imagohaitta, niin enhän mä voisi katsoa itteni enää peilistä. Että ei mun takia ei tarvitse ketään
ruveta sensuroimaan ja jokainen vastaa omista sanomisestaan. Eikö se näin? Mietin, että me voitaisiin siirtyä nyt, kun ollaan puhuttu yksilöstä ja yhteisöstä, niin tähän ruskeiden tyttöjen juttu, joka oli tämä lähtökohtainen, mikä me haluttiin tänne Tereen käsittelemään meidän kanssa. Ja pistääkö Junessa näkyviin? Joo, mä pistän. Tämä on hyvä. Mä en tiedä, että voidaanko me jossain vaiheessa myös noista presidentin vaaleista ihan lyhyesti keskustella, kun käsittääkseni Tere on itse kokoomuslainen. Juurikin näin. Joo, niin se olisi mielenkiintoista. Niin ruskeat tytöt, niin tämä on koko hubara, mutta tämä taitaa olla myös vieras teksti. Että tämä on vieras teksti, tämä on Lontoosta. Joo. Ja tässä on mielenkiintoisia huomioita siis siinä mielessä, että ruskeat tytöthän on pieni lafka, mutta ottaen huomioon paljon, kun tämänkin päätoimittaja pääsee jatkuvasti puhumaan isommissa medioissa, niin sanottaisiko, että täällä on vissiin jotain merkitystä. Ainakin ne, jotka näitä lukee suvakkien lisäksi, on sitten kämyyt itse. Täällä on mielenkiintoisia... Niin. Jos saan sanoa, niin meinasin ehdottaa, että ei käsiteltäisi tätä aihetta, koska mä luulin, että tämä on Hubaran oma lapsi, josta tässä puhutaan, mutta ehkä me voidaan nyt mä en kauheasti pidä siitä, että lapsia vetään politiikkaan mukaan, mutta voidaan varmaan hyvällä syyllä olettaa, että tämän kyseisen henkilön lapsi ei nyt millään tavalla tästä meidän analyysistä. Ei, hän on katsossa Lontoosta tämä kyseinen muija, niin hän tuskin joutuu meidän lähetyksestä kärsimään sen enempää. Mutta täällä on hyvin mielenkiintoisia kohtia, koska tämä nyt on kuitenkin valikoitunut tekstiksi sen kaltaiselle sivulle, jota pidetään hyvin rasismin vastaisena. Tämä on vähän niin kuin sen näitä enemmän tai vähemmän edelläkävijöitä henkisesti. Ja tässä siis on tämmöinen tilanne, että tässä on äiti, joka on tummaihoinen ja isä on valkoihoinen ja lapsi on näyttänyt perivän isänsä puolelta aika huiman määrän valkoista ihonväriä, joka tarkoittaa siis sitä, että tätä äitiä ei osata yhdistää siihen lapseen jo kaikissa tilanteessa. Ja tämä on heti alkuun tämmöinen mielenkiintoinen kohta. Tämä on siis sen mustan äidin kirjoittava. Olen asunut yli 10 vuotta Lontoossa, missä alle puolet väestöstä on valkoisia. Olen tuudittautunut itseni naivisti ajatukseen, etteivät ihmiset useimmiten tee johtopäätöksiä ihonvärini perusteella. Lapsen synnyttä olen kuitenkin huomannut olleni väärässä. Eli, eikö ole sinänsä mielenkiintoista, että kun puhutaan diversiteetistä, niin diversiteetti, monimuotoisuus yhteiskunnassa, niin se tarkoittaa vain sitä, että valkoisia on mahdollisimman vähän. Tämä noudattaa vähän tätä linjaa. Muistaakseni, kun katsotaan maailman ennakkoluuloisimpia maita, niin eurooppalaiset ovat siellä niin kuin listan häntäpäässä. Eurooppalaiset tai länsimaalaiset yhteiskunnat ovat pääosin hyvin suhtautuvat avoimesti erinäköisiin ihmisiin, verrattuna esimerkiksi Lähi-idän tai Afrikan maihin. Niin, ja toki ehkä tässä pureudutaan siihen feministisen narratiiviin, missä vain valkoihoinen voi olla rasisti ja valkoihoinen ei voi kokea rasismia. Ja sitten taas toisinpäin, niin kyllä YouTubesta mä oon jonkin verran katsellut niin kuin aasialaisen kulttuuriin liittyvät, että niin kuin länkkärit, jotka asuu siellä työskennellyt ja muuta, kertonut niin kuin siitä. Ja aika niin kuin selkeä teema Aasiassa asuvien länsimaisten YouTubettajien jossain vaiheessa olevissa videoissa on se, että he käy tämän niin sanotun vaikean kysymyksen läpi, eli kuinka paljon syrjintää he kokee siellä sanotaan Japanissa esimerkiksi tai Koreassa. Ja kyllä se aika selkeä, selkeä näkemys on heiltä yhteisesti, että todella niin kuin rasistisia ennakkoluuloisia ihmisiä. Että kyllä niin kuin mun mielestä ainakin se feministinen narratiivi voitaisi ihan suoraan jo haudata. Mutta mitä tulee tähän blogaukseen, niin kyllä mua ihan hurjan paljon häiritsee se, kuinka ihmiset käsittelee itsensä ja muita ihonvärifunktiona. Tämä on mulle jotenkin niin todella käsittämätöntä tämä teksti kokonaisuudessaan, että miten joku voi ajatella, että entä jos lapsesta tulee valkoinen, mitä se identiteetti, siis niin kuin, että valkoinen identiteetti, mitä helvettiä se tarkoittaa. Ja kaikista parasta on, että tämä on antirasisti. Kyllä. Ja tässä pitää ottaa taustalla se, että sähän Terri tiedät tämän suuren suosion saaneet DNA-testit, mitä tehdään Jenkeissä paljon. Mä olen tietenkin itsekin kämynä sen tehnyt, että voisin todistaa, kuinka suomalainen minä olen. Niin
sitä Yhdysvalloissa tekee erityisesti afroamerikkalaiset. Ja se sen takia, koska afroamerikkalaisillahan on tämmöinen yleinen harhakäsitys, että he ovat pääosin intiaanien ja afrikkalaisten sekoituksia. Ja intiaanivertahan heissä on hyvin vähän, mutta valkoista verta heissä on hyvin paljon. Muistaakseni keskimäärin 26%, yli neljäsosa eurooppalaisia. Ja se oli eräskin Black Lives Matter tämmöinen johtajista, joka teki tämän testin ja paljastui, että se on 34% valkoinen. Niin sanotaan, että hän häpeää itseänsä, hän ei voi jatkaa. Ai niin, olikin, mä olen verran sama. Joo. Eli sillä on loppujen lopuksi erittäin iso merkitys, koska ihmisen veren perinnöllä, niin mehän sidotaan itsemme johonkin semmoiseen muuttumattomaan käsitteeseen, jolla on muuttumaton olemus. Tarkoittaa siis sitä, että se on ihmisestä riippumaton, se on semmoinen, mistä ei voi käydä neuvottelua, ja se on semmoinen, jota ei ole muutettavissa. Ja veren perintöhän on minkä tahansa kansakunnan, jos me mennään mihin maanosaan tahansa, niin on ollut jonkin sortin käsitys siitä. Ja tästäkin tekstistä huomaa, että vaikka tämäkin nainen on varmasti omasta mielestä hyvin progressiivinen, niin sillä on merkitystä, kun kyse on omista kakaroista. Häpeän huomatessani... Niin, joo, anna mennä vaan. Joo. Häpeän huomatessani ylikompensoivani vauvakerhossa ja lepertelen vauvalle puhuen itsestäni kolmannessa persoonassa niin, ettei jakamamme DNA jäisi kenellekään epäselväksi. Se onkaan taas se oikea syy. Siis meidän muksu aloitti just tällä viikolla tarha ja ihan samalla tavalla mä sille lepertelen. Iskänähän mä itsestäni puhun, enkä mitään. Eikä se sillä tavalla lapsille puhuta, eikö niin? Niin, kyllä munkin mielestä monet vanhemmat puhuu silleen, niin iskä tulee. Se on jotenkin universaali, miten lapsille puhutaan, että lapsi oppii tuntea, että kuka se iskä äskä on. Niin. Pelkään, että valkoisuus syö lapseni kokonaisena suupalana, että hän valitsee sulautua valkoisuuteen. Ja tämä on vähän niin kuin, tosi siinä mielessä mielenkiintoinen, koska se, mikä, jos ottaa vaikka Yhdysvallat jälleen kerran esimerkiksi, missä on laaja musta väestö, ja nykyään myös Britanniassa on, niin mustien ja valkoisten suhteet samassa yhteiskunnassa on hyvin kompleksisia olleet aina. Johtuen ihan siitä, että pääosin mustien käyttämä kieli, eli englanti, niin sehän on heidän entisten isäntiensä kieli, heidän uskontonsa on heidän entisten isäntiensä kieli, ja heidän etu- ja sukunimekki ovat yleensä heidän entisten isäntiensä antamia, ja heidän historiansa alkaa siitä, kun heidän isäntänsä tuovat heidät siihen uuteen maahan. Eli se suhde on siinä mielessä hyvin kompleksinen, että periaatteessa se on niin voimakasta altavastaajan tunnetta, se on niin kuin huonoa itsetuntoa valkoisten edessä, jota yritetään sitten liberalismilla, siis arvoliberalismilla voimakkaasti paikata. Ja tämä sitten luo sen hirveän kahtiaon tähänkin äitiin ja lapseen, koska periaatteessa tässähän tehdään nyt rajalinja, että onko hän sorrettu ja sorron kautta niin kuin vapautunut, vai onko hän itse se sortaja ja se pahis, mitä tämä äidin pitää käytännössä inhota. Aivan. Miettikää, minkälainen kiiras tuli tuo äidin sisällä, täytyy palaa, koska tämä on niin vaikea tämä asia. Niin, kyllä. En tunne osaavani navigoida tilaa, missä siirrän ylpeyden senegalilaisista juuristani pojalleni, mutta opetan hänelle samalla kolorismista, antimustuudesta ja vaalean ihon etuoikeudesta. Siinäpä on muksulla mukavaa, kun äiti kertoo, että kuinka sä olet etuoikeudet. Joo, sitä mä kanssa ajattelin, että eikö tässä nyt pedata tälle lapselle nyt pikkusen niin liian vaikeeta. Tai siis tavallaan, eikö rima asetunut vähän liian korkealle äidin odotusten täyttämiseksi? Jotenkin tuntuu siltä, että onko tämä niinku tämmöinen feministinen niinku kiekkoäiti tai jalkapalloäiti, joka huutaa omaa tuomaria siellä kentänlaajalla sitten. Ja muksu huulipyöränä potkii palloa, kun se haluaisi vaan pelata jalkapalloa. No sähän tuossa alussa... Niin. Tämä on vähän niin kuin se Walter, joka jää bussista aina säännöllisesti. Että. Tuossa alussa puhuttiin siitä, että oliko se Tuukka, joka mainitsi, että sua voisi verrata Sargoniin. Niin sä sanot, että sä oot seurannut sitä, niin Sargonhan puhuu tästä hevosenkenkäteoriasta. Ja no sille teorialle on aika paljon naurettu, mutta jos mä katson tätä antirasistia ja sitten jotain oikeaa rasistia, ei mitään semmoista, joka... Vaikka minua esimerkiksi. No... Minua. Ei nyt, tai siis
Yksittäistapaus, joo. Se on vähän erityyppistä mun mielestä kuitenkin. Niin. Parempaa rasismia. Joo, se on parempaa rasismia. No erohan siinä, että ne oikeat rasistit, niin me ollaan rehellisiä tästä asiasta, että me yritän naamioida tätä yksikin antirasismiksi ja uhriutua sen voimalla. Okei, mutta Junes jatka. Niin, mutta no. Mut siis, että tämä voisi olla niin kuin lähellä sitä, mutta näetkö sä itse tuommoisena, että voisiko sulle tulla tämmöisiä... No siis esimerkiksi tuo sanoo, että mustuuteni on aina ollut suuri osa identiteettiä, niin tuohan on kaikille ihmisille tosi asia. Kaikille ihmisille niiden verenperimä on suuri osa niiden identiteettiä, riippumatta siitä tunnustaako ne se vai en. Ei, mutta erohan vaan siinä, että nämä saa sanoa sen ääneen, mutta jos joku sanoo, että joo, valkoisuuteni tai suomalaisuuteni on aina ollut suuri osa identiteettiä, niin se kuulostaa heti, niin kuin, tai se leimataan heti rasismiksi. Mutta entä tuo etuoikeus ja tuo... Nuo muut läpäät tuossa. No ei ole ainakaan noilla termeillä. Tämä on aika mielenkiintoinen tämä identiteettikysymys siinä mielessä, että mä ymmärrän sen niin kuin feministisen näkemyksen siitä, että toisen identiteetin kyseenalaistaminen on kuitenkin niin kuin sosiaalisesti aika vakava teko sinällä, että jos sä kyseenalaistat jonkun sukupuolen tai ihonvärin, kulttuurin, uskonnon, mitä tahansa. Ja se on hyvin niin kuin ymmärrettävää just sen takia, että ihmisten identiteetti on niille niin tärkeä. Mutta jostain syystä just sen niin kuin valkosuuden heterouden kaikki nämä niin sanotut ei-toivotut treidit, niin ne jostain syystä saa niin kuin kyseenalaista. Ja se mua niin kuin ihmetyttää tässä, että ehkä tämä niin kuin hevosenkenkäteoria kuitenkin osaltaan kuvaa ihan hyvin sitä, että kuinka lähellä nämä ääripäät sitten loppujen lopuksi on toisiaan. Jos mietit, tämä on tietenkin semmoinen, missä sulla heti iskee pieni peruutusvaihe päälle, mutta jos mä sanon, että... Mulla iskee tuossa rasistikohdassa, mutta mä en viittinyt sanoa siitä vielä. Missä kohdassa? Tuossa kun te sanotte, että rasisteja, mun piti kysyä, että miten te määrittelette ittenä rasistiksi, koska mä oon molempien juttuja lukenut, etenkin Tuukan Facebook-kaveri, mä oon ollut jo vuosia, mutta mä en koskaan kuvitellut, että te olisitte identifioinut ittenä rasisteiksi, että on niin kuin mun mielestä hyvin niin kuin yllättävä tieto. Okei, se kato taustalla on sekin, että kun se on epämääräinen terminä itsessään, niin siitä irtisanoutuminen kaikessa epämääräisyydessään, niin vie paljon enemmän energiaa siltä tavanomaiselta keskustelulta, kun se tehdään heti alkuun selväksi, että joo, olen, mä oon pahis, jatketaan keskustelua. Mm. Se on helpompaa sinänsä. Kieltämättä toimiva strategia varmaan esiin. Täysin toimiva, ja sitten kuitenkin mä olen käsitellyt rotueroja ja vastaavia aiheita, niin nehän tietyn määritelmän mukaan täyttää sen. Mä uskon, että on olemassa muuttumaton olemus eri ihmisryhmillä, jota ei pystytä kulttuurilla tai poliittisilla ohjelmilla muuttamaan, että jos se sen tekee, niin sitähän sitä olen. Mm-hmm. Se vaan, kuka sen arvioi. Voiko rasistiksi tulla, onko olemassa mitään hyväksyttävää syytä tulla rasistiksi? Mä tarkoitan sitä, että siinä kun mä muutin Ruotsiin, niin mä olin umpisuvaakki, semmoinen oikein ääri rasmuslainen, mutta Ruotsista minusta tuli rasisti, ja sen kokemus maailman kautta, kun niiden tulijoiden kanssa joutui asumaan puolitoista vuosikymmentä, niin se teki minusta rasistia. No, jos mä vastaan tuohon kysymykseen, niin jos mä en hyväksy sitä, että mun valkoisuuden, heteroiden, mieheiden tai jonkun muun tämmöisen ominaisuuden perusteella tehdään jotain yleistyksiä, niin en mä kyllä sitten hyväksy sitäkään, että tehdään uskonnon ihonvärin tai näin päin pois. Että mä en tiedä, että miten voi johdonmukaisesti sitten tavallaan niin kuin tuomita toisen ja olla tuomittamatta toista. Mm. No, joo, mutta siis enhän mä ainakaan niin valkoisena ihmisenä odota, että joku sivuuttaisi täysin valkoisiin ihmisiin vaikka liittyvät tilastot. Koska kaikkihan tietää, että tilastot esimerkiksi kuvaa vain keskiarvoja, ei ne kuvaa jokaista yksilöä, että ei ne ole yksilöllisesti päteviä, mutta ei sitä voida ohittaa, että ne on ryhmälle päteviä. Enkä mä ota mitenkään nokkiini siitä, jos joku sanoo, että joo, valkoiset on tilastollisesti semmoisia ja semmoisia. Ja mä katson, että muita ryhmiä kuvataan kohdalla ihan samalla tavalla. Joo, mutta tilastot, niin kuin, siis faktatietohan ei voi olla rasistista noin niin kategorisesti. Ellei sitä käytetä jonkinlaiseen tekemiseen. Kyllä voi, mutta mitä mä olin sanomassa tuolle Terelle, ennen kuin siirryttiin tähän keskusteluun, missä me taas määritellään itseämme ja omaa
No mä sanon, että mä tykkään olla pahis. Mä oon tykännyt olla pahis jo pitkään. Se onpa ehkä parempi. Mikä sä olet, mä olen pahis. Mut, josta ollaan varoitettu. Mutta jopa se klassinen liberalismi itsessään, niin sehän on, muuttuu myös identiteettipolitiikaksi. Siis monethan, vaikka Sarkonin kaltaiset klassiset liberaalithan pyrkivät ehdon tahdoin taistelemaan tätä identiteettipolitiikkaa vastaan. He sanovat, että se on vasemmistolaista, vaikka se ei sinänsä pidä paikkaansa. Jos miettii, että sinut laitetaan vaikka tämmöisen, mitä me tässä luetaan läpi, tämmöisen maailmankatsomuksen yhtälöön, niin ei sinua arvioida sen näkökulmasta, että onko sä yksityisyrittäjä ja niin kuin minkälaisia ajatuksia, ihanteita sulla on ja miten sä suhtaudut arvonlisäveroon, vaan sut nähdään valkoisena heteromiehenä, jolla on lapsia. Ja sua arvioidaan vain ja ainoastaan sen näkökulmasta. Kaikkia sun mielipiteitä arvioidaan vain sen näkökulmasta, että sä olet näitä tiettyjä muuttumattomia niin kuin ominaisuuksia. Sulla on tietty olemus itsessään ja sen takia sä oot päätynyt sun mielipiteisiin, koska sulla on se olemus. Että vaikka sitä haluttaisiin kiistää, niin voihan sitäkin pitää tuommoisena. Jos mietit Jenkkien libertaaripiirejä, niin sehän on valkoisempia, mitä Ku Klux Klanin kokoontumiset loppujen lopuksi. Niin. No, tässä on mielenkiintoinen kohta itse tekstissä. On selvää, että ruskea ihminen ei voi omia omaa kulttuuriaan, mutta huomaan silti miettiväni, että mitä jos muut luulevat lapseni olevan Rachel Dolezalin kaltainen kammotus. Muistaako Tere, kuka on Rachel? Joo, on mielestäni lukenut tämän tarinan. Se oli eikä tämä nyt ollut hyvä hyväksyntää jonkinlaisen kummallisen kikkailun kautta. Oli valehelu olevansa jotakin ennistelytausta. Ja... siis, hän oli NAACP:n paikallisjohtaja, eli tämä mikä North Afro-American civil rights, bla bla bla, mikä onkaan. Tämmöinen mustien kansalaisoikeusjärjestö. Ja tämä toimi sen piirijohtajana ennen kuin paljastui, että hänen vanhempansa ovat vitivalkoisia. Ja hän joutui eroamaan sitten siitä tehtävästään. Ja se oli melkoisen nolo tempaus. Ja hänhän sitten väitti siinä juuri ennen eroa, että hän on transrasiaalinen. Eli se oli vähän liian hurjaa jo näille edistysmielisille ihmisille, että ihan siihen he eivät enää uskoneet. En mä tiedä teoriassa, voiko feministisen filosofian kontekstissa kiistää kenenkään transrasiaalisuutta, jos asiaa ihan niin kuin ajatellaan sitä vinkkelistä. Jos sulla on itsemäärittely oikeus, mikä kuuluu olennaisena osana modernin feminismin filosofiaan, niin minkä se teet? Mutta kyllähän valkoisilla on muuttumaton olemus näissä tarinoissa. Sen takia tämä onkin tälle naiselle niin tärkeää, koska se pelkää, että sen pojasta kasvaa sortaja eli pahis. Näissähän on loppujen lopuksi hyvin paljon kristinuskosta lainattua symboliikka, jos mietit tätä asetelmaa. On perisynti, joka on rasismi. Ja rasismi on semmoinen, joka virtaa valkoisen ihmisen veressä. Ja kaikki, jotka ovat valkoisia, niin kantaa sitä syntiä. Ja siitä voi siirtyä vanhurskaaksi, jos vaikka lukee tämän ohjelman 9 keinoa, kuinka olet hyvä valkoinen liittolainen, joka löytyy myös tällä lehdestä. Niin tämähän kertoo vähän niin kuin semmoisia katumusharjoituksia, 10 käskyä melkein, että kuinka siitä valkoisesta ihmisestä saattaa tulla sen Jumalan edessä. Ja Jumala on siis tässä se itse diversiteetti, eli se on varmaan vähän joku semmoinen hindulainen Jumala, joka yhdistää kaikki sukupuolet ja rodut keskenään. Ja se sitä antaa sulle ehkä hyväksynnän. Tämä on tässä niin kuin ihan sama asetelma monessa osin. No siis mä siinä viimeisessä 3F-videoblogauksessa vertasin just tähän perisyntiin. Ja siis on ikävää sinällään todeta, että tuollainen valtavirtaa uiva filosofinen ajatusmalli kuitenkin muistuttaa aika selkeästi tuommoista lahkolaisuutta, missä ihmiselle määrätään tietty paikka ja tietty määrä rukouksia ja katumusharjoituksia, niin kuin sanoin. Tämä on itsessään kiinnostavaa, eli tämä, mikä on valkoisten rooli postrasiaalisessa feministisessä yhteiskunnassa. Tähän tämä käytännössä on. Eli tämä on niin kuin se, mitä, miten voisi sanoa, ne kovimmat hörhöt ajaa tällä hetkellä, mutta mikä 15 vuoden päästä tulee olemaan kokoomuksen poliittinen linja. Niin kuin tiedetään, miten metapolitiikka toimii. Nyt tarkkana. Okei, 25, mutta kuitenkin. Ja tämä lukee, että en halua lapseni ottavan asiasta paineita ja haluan ehdottomasti, että hän valitsee identiteetin, joka tuntuu omalta. Olen 100-prosenttisesti värillisten ihmisten itsemäärittelyn puolesta, mutta
mutta tiedän, että pieni osa minua särkyisi, jos lapseni ei kokisi mustuutta omakseen. Tämä lapsihan olisi rotupetturi siinä vaiheessa. Pelkään, että valkoisuus syö lapseni kokonaisena suupalana, että hän valitsee sulautua valkoisuuteen. Pelkään hänen huomaavan, että assimiloituneena voi olla helpompi elää. Haluan suojella häntä, mutta en tunne osaavani opettaa hänelle, miten juuri hänen kannattaisi puikkelehtiä maailmojen välillä. Tämä on sinänsä hauskaa, kun tämä pitää tätä valkoisuutta hirveänä, niin kuin, miten voisi sanoa, monoliittinä, joka sulattaa hänen pienen poikansa osaksi sortavaa järjestelmää. Mutta tämä muija itse asuu Lontossa, missä valkoiset ovat paenneet jo pois. Siellä jos menee Itä-Lontooseen, niin sun ei tarvitse nähdä niitä valkoisia. Ei mun mielestä, mä en edes osaa analysoida tuota mitenkään järkevästi, koska tuo on jotenkin niin järkyttävää tekstiä sinällään, että lasta käytetään tämmöisen niin kuin oudon niin kuin rasistisen maailmankuvan niin kuin puskurina tai työkaluna tavallaan, että joku niin kuin tavallaan yrittää käsitellä niitä omia traumojaan käyttämällä sitä lasta siinä välissä jonkinlaisena puskurina. En tiedä, että vähän kieltämättä sääliksi kylläkään. Mut kumpi on oudompaa, se, että tuommoinen henkilö on olemassa, vai se, että Helsingin Sanomat kutsuu häntä päätoimittajaksi ja ylistää tätä koko hubaa? Nepihän siinä on kummasta. Ei kyseillut siis koko hubaarasta, vaan eikö tämä ole se lontolaisen. Joo, mutta se julkaisee tätä ja se hyvä kyllä. Täysin. Ja sit se, sillä on paljon samankaltaista. Samanlaista tavaraa. Niin. No siis kyllä mun mielestä median tehtävä edellä on kertoa niinku tarinoita sillä tavalla, niinku ne on. On. Kyllä, mutta en mä nyt tiedä, onko se paha asia, että koko hubara on kertonut oman tarinansa, mutta se, että koko hubara pidetään jonkinlaisena asiantuntijana. Tai näitä niinku pilluja tuherteleviä ajatushautomon niinku ihmisiä. Niin mä en vaan ymmärrä, että mistä se kompetenssi niin tulee. Joo, siis ei, en mä sano sitä, että median pitäisi pimittää tuon hulluutta, mutta jos media kertoo meistä, niin sitten me ollaan niin kuin. Joo, ja koko hubarahan sai siis vuoden yhteiskuntatieteilijä palkinnon ihan se vasta, siis yhteiskuntatieteilijä, ja se on käytännössä työtön blokkaaja. Tuossa on. Siis, mä tiedän, siis mä toivon koko hubaralle kaikkea hyvää ja muuta, mutta en mä silti niinku ymmärrä tätä sisältöä täällä että ehkä näillä sanotaan, että feministiskeneen niinku kirkkaimmilla tähillä, niin ei ehkä pitäisi olla semmoista paikkaa asiantuntijalausuntojen antajina kuin esimerkiksi nyt Liite on niille antanut. Tuntuu oudolta. Sitten mä pistin sinne sen linkin. Junes ja Tiina on tämän käynyt jo, mutta tämä voisi käydä nopeasti vaan nämä peruspääkohdat tässä. Eli oikeastaan, että mikä tätä jännittää ehkä tätä mustaa äitiä siinä omassa lapsessa, on oikeastaan se, että kun hän on tämmöinen hyvin tiedostava, todennäköisesti tämmöinen kommari, kommunisti, vaikka he eivät nykyään sitä termiä haluakaan itsestään käyttää, mutta kaikkihan nämä ovat siellä marksilaisuuden ytimessä näillä höpötyksillään ja sillä ihanteella, että maailma on täysin muutettavissa pelkästään poliittisilla toimenpiteillä. Mutta heitä pelottaa sitten se, että jos se poika päättääkin olla valkoinen, niin minkälaisen maailman he ovat varanneet näille valkoisille ihmisille. Minusta tämä on aika mielenkiintoinen. Tämä on se 10 käskyä, mistä puhuttiin. Laittaako Junes sen näkymiin? Joo, se on. Joo. Ensimmäinen kohta, ole hiljaa. Kuunteleminen, toisin sanoen vaikeneminen, on liittolaisuuden kivijalka. Huomaan vaikeneminen. Niin. Turpa kiinni. Niin, mikä ero on, tai mitä on vaikeneminen? Se tarkoittaa tietoista oman puheen katkaisua. Eli silloinkin, kun olisi syytä puhua, niin ole hiljaa. Niin, ja siis vaikeneminen on täysin eri asia kuin kuunteleminen. Kuunteleminen on sitä, että nämä keskityt jonkun toisen kertomaan tarinaa ja yrität sisäistää sitä. Vaikeneminen tarkoittaa sitä, että olet vain turpa kiinni. Se ei tarkoita edes kuuntelemista, vaan se tarkoittaa itsensä sulkemista koko dialogista kokonaan pois. Vaikenemisen ja kuuntelemisen avulla välttää nolon whitesplainingin, eli se, että valkoinen ihminen kertoo ei-valkoiselle, mitä tämä saa tuntea ja pitää rasismina. Tämä on sinänsä mielenkiintoista. Tämähän ei
tämä koskee nimenomaan näitä hyviä ihmisiä, jotka liikkuu nimenomaan valkoisista liittolaisista. Tämän teksti oli muuten kirjoittanut Julia Thurén, ja Google-kuvahaun mukaan hän on valkoinen. No, sattuma. Valtava yllätys. Siis mä otan sen riski, että mä whitesplainaan nyt pikkusen, mutta jos mä olisin etnisen vähemmistön edustaja, ja mua on aika monesti luultu etnisen vähemmistön edustajaksi. Mullahan ei ole esimerkiksi Helsinki-Vantaan lentokentällä puhuttu suomea enää 4 tai 5 vuotta. Mutta jos mä olisin etnisen vähemmistön edustaja, niin kyllä mä toivoisin, että mun vaikkapa valkoihonen ystävä, jolle mä kerron, vuodatan niin kuin omaa sydäntäni siitä, kuinka paha mulla on olla ja kuinka huonosti mulla on asiat, niin se ottaisi siihen jotakin kantaa. Se kertoisi rehellisesti, mitä mieltä hän on asioista. Sen sijaan, että se olisi vaan hiljaa ja tuijottaisi vieressä ja nyökkäisi. Minkälainen ystävä se semmoinen sitten? Niin, minusta tämä valkoinen liittolainen tarkoittaisi enemmänkin valkoista rahoittajaa, että se olisi varmaan ehkä se rehellisempi ilmaisu. Koska eihän... Kyllähän tässä blogissa siihen rahaankin päästään sitten lopussa. Joo. Oh, aijaan, hyvä. Enkö ole lukenut tätä? En ole, mä oon säästänyt sua varten. Ai voi voi. OVG, kato vittu Googlesta. Ensimmäisestä kohdassa seuraa luonnollisesti se, että pursuat kysymyksiä. Ai niin, koska me ei saada puhua, me ei saada itse kysyä, mutta meillä on kysymyksiä. Haluat antaa tilaa ja ääntä rasismin kokijalle, semmoista kokemista sieltä, jotta hän voi kertoa sinulle, miten asiat ovat. Ei, Skamissa on kohtaus, jossa Isak saarnaa sanalle, että tämä pitää jaksaa kärsyä ja selittää ihmisille, mitä islam todellisuudessa on. Miltä rasismi tuntuu, jotta maailmassa tuli suvaitsevaisin paikka? Niin ihana kuin Isak onkin, hän on väärässä. Kato vittu Googlesta. Hei. Mutta siis, mitä sun pitää kuunnella ja oppia niiltä ihmisiltä, jos et saa kysyä ja et saa vastauksia sun kysymyksiin? Aika huono. Ja siis, ja mun mielestä niin kuin Googlesta katsominen on niin typerä neuvo, että nää voit tietää, minkä värinen ihminen. Tämäkin on valkoinen tämä tyyppi. Jos mä googlan tämän neuvot, niin enkö mä silloin kuuntele sitä sortajaa saatana, enkä sitä ihmistä, jolla on paha olla ja joka on rasismi. Siis, että kun tässä ei ole mitään järkeä. Nämä valkoiset liittolaiset, niin ne on liikaa käyttänyt kun jos mä kysyn niiltä, että mikä tämä rasismi on, niin ne googlaa. Tai kysyn, että mitä se tarkoittaa googlaa. Tai mieti itse. Niin. Valkoisia liittolaisia, esimerkiksi ne vasemmistolaiset sulle on, joka koko ajan siis non-stoppina joka päivä viikosta aukoo päätä. Niin, ne ei ole minusta kovin hyviä valkoisia liittolaisia. Ei se pitäisi Juneksen vastata aina, että kato Googlesta. Niin. No. Hyvä liittolainen ottaa itse selvää asioista, eikä vaadi laiskasti muita tekemään työtä hänen puolesta. Tämä olisi muuten hyvä. Mä haluan tietenkin, niin kuin mä olen tämmöinen valkoinen sortaja, ja Terekin vaikuttaa, mä niin kuin, tai valko-oletan, että Tere kuuluu niin kuin kantapottunokkiin. Niin, kyllä mä oon valko-oletettu mies, oletettu hetero-oletettu. No niin. Kohta myös natsi-oletettu. Niin. Eli mietin, kuinka hyvä kaikki haastattelut olisi, jos hyvä liittona ottaa itselleen asioita eikä kyseille. Pressan vaali haastattelut, siellä heittää Paavo Väärinen. Kato vittu Googlesta, äläkä kysele, siinä on paha ollut. Niin. Mutta tuo KVG on varmaan alun perin educate yourself, veikkaisin. Niin voi olla, niin kyllä. Joo, se on klassikko. Mutta tämä ei kannusta minkäänlaiseen, ei sen enempää debattiin, dialogiin kuin mihinkään muuhunkaan, että ole hiljaa ja mene googlettaa, vaikka et voi saada netistä mitään sellaista vastausta, mikä antaisi niinku välittömästi sulle työkaluja sen niinku tilanteen ratkaisemiseksi. Niin. Tuossa mutta olet väärässä. Täällähän sanotaan näin. Toki jotkut ruskeat ihmiset työskentelevät tasa-arvoasioiden parissa ammatikseen yllättäen, jolloin heidän tehtävänsä on nimenomaan kertoa näistä asioista ihmisille. Ei kannata kuitenkaan yllättyä, jos tällainen henkilö kysyy, paljonko hänelle maksetaan siitä, että hän tulee puhumaan aiheesta julkisesti. Ei hammaslääkärikään paikkaa ilmaiseksi hampaat. Eli joku niin näitä etnopositiivisia näitä
hyvin tuota, rusketusta saaneita ihmisiä, niin ne päättää porukasta, että ne on he vitun vaikeita. Että ne ei pysty normaaliin tavallisten aikuisten ihmisten niin kuin kommunikaatioon. Ja sitten osa niistä tekee siitä ammatin itsekseen, että ne vaatii rahaa siitä, että ne voi kertoa sitten näille valkoiselle rasmuslaisille, miksi ne on niin vitun vaikeita. Joo, siis ajattelin, että nämä vaatii käytännössä palkkaa siitä, että ne haluaa olla aktivisteja. Se on suunnilleen sama kuin Junes ja minä alettaisiin vaatimaan palkkaa siitä, että me mennään kuvaamaan jotakin miekkareita. Että joo, ei me ilmaiseksi tätä aletaan tekemään, että tämähän on meidän työtä. Tämän aamusesta olisi pitänyt kyllä saada. No pelkästään se pakkassa jonottaminen sinne presidenttisenttiin oli aika perseestä. Tuolla kommentissa sanottiin, että Tuukko on hyvä valkoinen liittolainen Junekselle. Mutta jos googlaa ja sitten saa jonkun Halla-ahon tekstin, niin mitä ne sitten sanoo? Joo, mä googlasin ja mulle tuli Halla-aho. Siis mä tiedän, että joku tuota saa tästä aivan äärimmäisen ei-maarittelevan tuota videoklipin tehtyä, kun mä oon tällä hekolta näille jutuille. Mutta siis onhan tämä nyt täysin totta, että tämä on ihan sama tämmöinen hankalaksi heittäytyminen, kuin joku muksu heittäytyy niin kuin lattialle sätkimään kaupassa, kun se ei saa tikkaria, kun joku ei tee just silleen niin kuin se haluaa. Että tämä on niin kuin sama, kun mä keksisin itselleni oman kielen. Ja sitten kouluttaisin kaverista tulkin tai sanoisin ihmisille, jolle mä, joku haluaisi kysyä multa jotakin, niin mä puhuisin sitä kieltä, ja sitten kun se ei ymmärrä, niin mä sanoisin, että no jos lyöt 100 € koura, niin mä kerron sulle suomeksi, että mitä mieltä mä tästä asiasta. Että eihän, en mä tiedä, että miten nämä ihmiset, tai siis mulle iso yllätys on se, että tää on uimassa valtavirtaan tämä ajattelutapa. Se ei niin kuin mulla mene ymmärryksestä. Miten tämä voi olla mahdollista, että korkeasti koulutetutkin ihmiset menee jotenkin tähän halpaan? Onko teillä jotakin analyysiä siitä? Voi kuule on, mutta se vie 3,5 tuntia. Mä tuon kaikki Whiteboard-kirjat tuohon viereen, mutta se on erillisellä. Monestihan sitä opetetaan yliopistossa tämmöistä, niin sehän menee jollain tavalla. Entä lähtee siitä 60-luvun suuresta murroksesta liikkeelle ja Markusenista ja Adornosta ja Frankfurtin koulukunnasta, mutta me emme mene siihen vielä. Ja Vietnamin sodalla on myös merkityksensä. Kuulostaa vaaralliselta. Tämä kuulostaa ihan historialta, mutta tässä on kolmas kohta. Myötätunto on tosi okei, mutta jotkut ihmiset ovat luonnostaan myötätuntoisia, toisten täytyy harjoitella mielikuvilla sitä, miltä jostakusta toisesta tuntuu. Kokeillaanpa. Kuvittele mielessäsi tilanne, jossa on ollut jokin pieni konflikti, sellainen, jota tavataan kutsua mikroaggressioksi, eli toiminnaksi, jossa pienin arkisin keinoin näytetään, että toinen nähdään stereotypioiden kautta. Olet vaikkapa kysynyt ruskelta ihmiseltä, mistä hän on kotoisin. Hän huokaa ja vastaa tympääntyneenä, että Suomesta. Ihmettelet reaktiota. Halusit vain käydä mukavaa small talkia. Vaihda mielessäsi rooleja. Nyt sinä olet Suomessa syntynyt ihminen, jolta kysytään parhaimmillaan joka päivä, mistä olet kotoisin. Sellainen multa vittu kysytään melkein joka päivä. Arvatteko, että liittyykö tämä murteeseen vai mun ulkonäköön? En mä ainakin ymmärrä, että miksi tuommoista asiasta täytyy loukkaantua. Mä en pysty käsittämään. Niin, mä oon miettinyt sitä samaa asiaa vähän, siis kun Ruotsissa kun asuin, niin lähes päivittäin hän mulle todettiin, että ai niin, sä oot suomalainen, tai siis, niin kuin, siis todettiin se, että mä en ole ainakaan ruotsalainen, mutta en mä koskaan mitenkään erityisesti loukkaantunut siitä. Tai Jenkeissä asuessa, tai Saksassa asuessa. Niin. Niin, totta kai ihmisiä kiinnostaa. Mun mielestä se on ihan luonnollista, että ihmisiä kiinnostaa, mistä nää oot tullut, jos nää syystä tai toisesta vaikutat siltä, että näet on syntyperäinen paikka. Mutta mietipä tätä. Tässä on kaksi ohjetta, jotka on ainakin näennäisesti ristiriidassa keskenään. On empatiaa yrittää nähdä tilanne myös toisen ihmisen kantilta, vaikkei saisikaan kiinni toisen kokemuksesta. Eli tämähän tarkoittaa sitä, että sä et ymmärrä toista ihmistä, mutta sä käyttäydyt ennalta opetetun tavoin, koska se on eksoottinen. Tätähän se tarkoittaa. Sä et ymmärrä, miksi se nyt sulle loukkaantuu, mutta parempi leikkiä mukana. Mutta sitten tuleekin toinen kohta. Ihmisiä ei kannata kohdella pumpulihansikkain, koska sellainen on helposti toiseuttavaa. Eli nyt herää kysymys, että mitä vittua sinä nyt teet, kun kummakin on kielletty. Mitä se tarkoittaa se toiseuttaminen? No, toiseuttaminen on sitä, että sinä joko tietoisesti tai tiedostamatta muutat käyttäytymistäsi jonkun henkilön seurassa vain siksi, koska hän vaikka eroaa ihoväriltään
muista suomalaisista, jolloin sinä laitat hänet toiseen kategoriaan mielessäsi, jolloin myös tämä toinen henkilö saa semmoisen kokemuksen, että hän ei ole samanlainen niin kuin muut. Mutta kaikki ihmiset hän tekee joka paikassa sitä. No niin, mutta ainoastaan jos valkoiset tekee sitä, se on väärin. Mutta siis jo ihan Suomen ja Virokin välillä, niin totta kai sitä ihminen käyttäytyy ihan eri tavalla niin kuin suomalaisessa seurassa kuin virolaisessa seurassa. Niin kuin. Tai ne, jotka asuu ulkomailla, niin niillä on olemassa semmoinen... Se on ihan väistämätöntä. Eihän siis, miten se... Ruskeille ihmisille riittää, että puhut niin. Heille niin kuin puhuisit valkoisille ihmisille. Kysyt kohdatessanne samat kysymykset kuin kysyisit uudelta valkoiselta. Voi vittu, just sitä tässä ollaan tekemässä. Jolta tuskin kysyt, puhuuko hän suomea, missä hänen juurensa ovat. No, mä en ekana menisi kuitenkaan mustalle miehelle sanomaan, että milloin laitetaan raja kiinni. Mä ehkä kokeilisin pikkusen pehmeämpää. Ja siis, että jos vaaditaan, että kohdellaan jotenkin niin silkkihansikkaa, sitten ei kuitenkaan saa olla niin pumpulissa tai silkkihansikkaa, ja sitten pitäisi kysyä samat kysymykset kuin suomalaisilta, mutta ei kuitenkaan saa kysyä, koska se toiseuttaa tai jotain. Niin kuin, että ei. Mutta silloinhan se... Että lukeeko nämä ihmiset oikeasti näitä tekstejä ennen kuin ne postaa? No me luetaan. No niin, onneksi mä olen. Mutta siis, että kun tämä on... Että nä... Ärsyttää, kun näillä on niin helppo nauraa, koska näissä ei ole mitään logiikkaa. Oh. Käsittele valkoisuutesi. Tämä koskee meitä kaikkia. Oman etuoikeutetun aseman tunnistaminen ja tunnustaminen voi tuntua hankalalta. Tekee mieli sanoa, että tein paljon töitä ja siksi pääsin tähän asemaan. Kannattaa pitää mielessä, että yhteiskunnan rakenteet nostavat yksiä ja painavat alas toisia. Siitäkin on paljon tietoa saatavilla. Oman etuoikeuden tiedostaminen ei kuitenkaan tarkoita sitä, että asiaa tarvitsee hokea koko ajan. Ruskea ihminen ei kostu mitään siitä, että joku hänen vieressään pahoittelee koko ajan, miten kamalan etuoikeutettu hän onkaan. Kaikki ovat yleensä jollain lailla etuoikeutettuja. Yksi on vammaton, toinen on cis-hetero, kolmas on valkoinen. Hei, me ollaan noita kaikkia. Jihuu. Ei ole hedelmällistä kilpailla kuka eniten etuoikeutettu, mutta on tärkeää opetella näkemään niitä lähes näkymättömiä, mutta valtavan vahvoja mekanismeja, jotka auttavat meitä eteenpäin silloin, kun täytämme jonkin normin. Siis esimerkiksi se, että sä heräät aamulla töihin, eikö sekin ole normin täyttämistä. Hyvä valkoinen liittolainen kysyy itseltään, mitä juuri valkoisuus tarkoittaa ja miten se helpottaa elämääni, vaikka kaikilla meillä olisikin vaikeaa tässä epäreilussa maailmassa. Tässä mä kuitenkin samaa mieltä näiden kanssa. Mäkin puhun mielelläni valkoisuudesta. Mä puhun ihan eri tavalla, mitä nämä. Oletko sinä, Tere, tarkastanut sun etuoikeuksia? Ai, vitsi. Siis, mä tavallaan ymmärrän, mistä nämä ihmiset puhuu, mutta mä en ole mitenkään niin hirvittävää advokaatti siinä, niin kuin mä sanoin, niin, tai niin kuin nämäkin totesit, niin mä oon aika individualisti, enkä mä koe olevani osa mitään valkoisten kollektiivia. Sen enempää kuin mä en koe, että kaikki somalit olisivat raiskaajia tai kaikki muslimit terroristeja. Että mä katson edelleen olevani tässä asiassa hyvin johdonmukainen. Onko kaikki somalit mustia? En mä tiedä, onko ne. Mä en ehkä allekirjoita sitä, sitä mitä tuossa ehkä äsken vähän sen niin kuin sivuuttiin, että ei voi olla suomalainen jostain syystä tai ei voi olla jonkun tietyn kansallisuuden edustaja jostain toisesta syystä. Mä oon oikeastaan vähän niin kuin sitä koulukuntaa, jonka mielestä eri värinen kuin valkoinen voi ihan hyvin olla suomalainen ja joku, joka ei täytä just jotain tämmöistä niin silkohapsinormia, niin voi aivan hyvin olla suomalainen, kunhan pelaa niin yhdessä sovittuja sääntöjen mukaan ja käyttäytyy ihmisiksi. Eikä mullekaan, niin esimerkiksi Jani Toivola tai sitten se tyyppi, mikä näyttelee Uusi päivä siinä sarjassa, niin kylläkään ne on mun mielestä ihan yhtä suomalaisia kuin kukaan muukin tahansa. Mm. Mutta tuota Tereltä haluaisin kysyä, että voisinko mä olla somali? Siis, että katsoisitko sä mut somaliksi, jos mä muuttaisin Somaliaan ja eläisin niin kuin somalit elää, niin sanoisitko sä silloin, että joo, että mä somali Tiina Viik, somalitaustainen. No siis, en mä pidä sitä mitään. Siis mä ymmärrän, että se on sinällään huvittava ajatus. Ja niin kuin käännettynä, niin todellakin niin kuin hieman hymyilyttää, mutta oletetaan, että olisit asunut Somaliassa vaikka 10 vuotta, sulla olisi somalialainen aviomies, muutaman mukula siinä olisi tehnyt työtä, oppinut kielen ja käyttäytyisit paikallisen kulttuurisen normiston mukaisesti. Ja sitten nämä kertoisit mulle, että olet somali, niin
En mä tiedä, miksi mä en voi sua somaliksi sanoa. Mä heitän paremman esimerkin teille. Tämä on minusta mielenkiintoinen tämä asetelma. Mä oon tätä kysynyt yhdeltä eräältä nuorisojärjestön pomolta, koska tämä on mun mielestä ihan yhtä hauska tämä kysymys. Mä kysyn siis häneltä itse näin, että kuinka kauan minun pitää viettää Somaliassa aikaa, että minä muutun somaliksi ja lakkaan olemasta suomalainen. Ja mä lisäsin koko ajan kierroksia tähän samaan kysymykseen ja mä sanoin, että jos mä olen oma itseni Somaliassa, mulla on suomalainen vaimo ja meidän lapsi menee kouluun, missä opetetaan suomen kieltä ja se koulu koostuu ainoastaan muiden suomalaisperheiden lapsista, niin onko ne lapset silloin edelleen suomalaisia, jotka ovat vaan maantieteellisesti Afrikassa, vai ovatko he ihan yhtä somaleja kuin kaikki ne mustat ihmiset? Teidän yhteinen lapsi käy suomalaista koulua ja... Kuvitellaanko tämmöinen tilanne, että siellä olisi muitakin suomalaisia perheitä, kun suomalaiset lapset kävisi omassa suomalaisessa koulussa, missä olisi pelkästään valkoisia lapsia, niin onko ne lapset silloin somaleita vai voiko niitä pitää, ovatko ne lähtökohtaisesti suomalaisia vai valkoisia ennen kuin heitä edes voitaisiin mieltää afrikkalaisiksi? Eihän se maantieteellinen sijainti muuta meidän etnisyyttä mihinkään. Niin, ei etnisyyttä sinällään, mutta mä jotenkin ajattelen suomalaisuuden nimenomaan siitä kulttuurisesta, siitä sosiaalisesta normistosta kumpuavaksi asiaksi, enkä niinkään ehkä siitä syntyperästä. Mutta siitä, mä tiedän, että me ollaan tässä asiassa eri koulukuntaa. Mutta niin kuin mä sanoin tästä Tiinan esimerkistä, niin mun mielestä asia vaikuttaa paljon enemmän se, miten nämä käyttäytyy niin kuin yleisesti ottaen. Ei juurikaan se, että missä olet syntynyt tai tämä rajanvetohan nyt sinällään voi olla täysin mahdotonta, mutta ehkä mä peilan tätä enemmän siihen, että kun mä oon itse syntynyt Helsingissä, mutta muuttanut äitin mukana pohjoiseen tai Ouluun silloin noin yhden vuoden korvilla, niin kyllä mun identiteetti on täysin oululainen ja kieli on täysin oululainen ja mä näen kyllä selkeästi omasta mielestäni tiettyjä semmoisia käyttäytymistapaeroja suomalaisten tai Suomessa elävien tämmöisten niin kuin, demografian välillä. Siitä huolimatta, että mä oon syntynyt Helsingissä, vaikka tilanne ei nyt ole tietenkään niin kuin sinällään täysin verrannollinen tähän somali-esimerkkiin, niin kyllä mä silti koen, että se on nimenomaan se kulttuurinen normisto, mitä nämä noudatat, kieli ja tavat ja tämmöiset. Mutta se on kuitenkin se ero, että vaikka se olisi suomalainen ja ruotsin välillä, niin kun me puhutaan kuitenkin kahdesta kansasta, jotka ovat rodullisesti hyvin yhtenäisiä keskenään. Eli periaatteessa et pysty ulkonäöstä juuri ensin näkemältä sanomaan, että kuka on suomalainen ja kuka on ruotsalainen, niin silloinhan kyseessä on nimenomaan kulttuurinen piirre, koska nämä kaksi kansaa eivät niin voimakkaasti eroa toiseltaan käyttäytymisessään, että etteivätkö ne voisi mennä vähän ristiin. Tietenkin Euroopan sisälläkin näitä eroja on, mutta silloin kun me aletaan vertaamaan semmoisia kansoja, joilla ne erot ovat valtavia, me puhutaan semmoista kansasta, joka ei koskaan kehittänyt kirjoitettua kieltä verrattuna suomalaisiin, niin se ero on huomattavan paljon isompi. Näyttää ihan erillä. Mä heitän vielä yhden tähän jutun. Katos ne tyypit, jotka asuu ja kasvaa Rinkepyyssä, niin nehän ei tapaa koskaan, niin kuin sanotaanko, että voi olla parikymppiseksi, niin ne ei tapaa koskaan mitään ketään muuta ruotsalaista kuin sen sosiaalityöntekijän suurin piirtein, tai jotain, missä nyt käyvätkään viranomais tai tälleen, mutta niillä ei ole semmoisia kontakteja, että ne ei kasva, ne ei millään, ne on minkälaista käsitystä siitä esimerkiksi siitä ruotsalaisesta teinien, kato siitä, Ruotsissahan on niitä mopoautoja, mitkä on niin kuin Volvoista pätkästyjä ja semmoisia, ne ei koskaan kasva siihen semmoiseen, niin kuin, semmoiseen sinikeltaiseen semmoiseen niin kuin, siihen sen slaakerin ruotsiin tai semmoiseen. Eli ne kasvaa sillä Rinkepyyssä. Se on siis, niin pitääkö se katsoa sitten jonkun sortin ruotsalaisuudeksi? Joten ne kasvaa sillä Rinkepyyssä ja niillä on se tietty rinkepyläinen identiteetti, millä on mitään tekemistä niin kuin, vaikkapa jonkun vaikka Täbyssä asuneen vaikka sama kaupunki, niin siellä asuneen ja kasvaneen ruotsalaisen nuorukaisen kanssa, niin ei ole mitään yhteistä. Ei edes kieli, sitä ei välttämättä edes ymmärrä sitä Rinkepyyn ruotsia. Mutta kun tässä pitäisi, kun puhutaan siitä, että yksi helsinkiläinen muuttaa, tai yksi helsinkiläinen perhe muuttaa Ouluun, niin se on vähän, pitäisi verrata siihen, että tulisi vaikka 1000 tai 2000 helsinkiläistä ja ne asutettaisiin Toppilaan, niin sitten muuttuisiko ne oululaiseksi vai ei, pysyisikö niiden murre tai
puhuisiko ne stadilaisittain vai oululaisittain, niin se on aika iso kysymys. Ja sama juttu sen tyypin kanssa, joka oli muuttanut 19-vuotiaana Ruotsiin. Joo, me voitaisiin siirtyä noihin Teren kysymyksiin, mitä on tullut yleisöltä. Ja meillä on tosiaan 900 kuuntelijaa edelleen. Mä vaan lopetan tämän ruskeat tytöt jutun siihen, että mikä on tämä homman ydin. Ja ehkä me Terelle vielä hankitaan tämä lahjaksi. Let's face it, moni valkoinen miettii, voiko hän käyttää ruskeat tytöt hupparia. Onko se kulttuurista omimista tai muuten vain hassua? Ei ole. Kulttuurinen omiminen tarkoittaa sitä, että ihminen pönkittää omaa valta-asemaansa hyötymällä vähemmistökulttuurista haluamatta ymmärtää siitä oikeasti juuri mitään. Ruskeat tytöt paitaa käyttämällä ja toimintaa taloudellisesti tukemalla puolestaan voi ilmoittaa, että arvostaa ruskeita tyttöjä ja haluaa kuulua heidän jenginsä, vaikkei voisi koskaan päästä ihan sinne sisäpiiriin. Eli vähän niin kuin tekee sen sapposkoi, että ei ihan sinne tuon valitun kansan puolelle, mutta eikä sinne pääse niin kuin... Miten musta tuntuu, että tämä viimeinen kappale ei ole tämän Julia Turenin kirjoittama menee, en tiedä. Kyllä, katsokaa tuo aivan viimeinen kurssi, eikö siis missä se olikaan? Mekö alaspäin vielä siitä? Mä en tiedä, voi se olla. Jossain mainittiin just se taloudellinen tuki, oliko se sitten just tuon kappaleen? Joo. Tällaista liittolaisuutta voivat osoittaa myös ruskeat tytöt toiselle vähemmistölle. Eli jos tämä on nyt se niin kuin ane, jolla voidaan vähentää sitä kiirastuleessa vietettyä aikaa, niin jos Tere tästä haastattelusta tai keskustelusta tulee sulle ongelmia, niin me rahoitetaan sulle tuommoinen huppari, että sä saat sen synnin. Pietän mielessä. Mua vaan huolestuttaa se, että jos blackface on kielletty, niin miten tämmöinen black shirt sitten, eikö tämä nyt viittaa aika vahvasti eräisenkin liikkeeseen? Itse asiassa, jos se on pinkin värinen, niin sittenhän se olisi hyvä, se on semmoista seksuaalivähemmistöihin liittyvää hömppää mukana, että kyllä sä vielä kokoomuksessa nouset. Tehän niin, että säästäkää rahat nyt toistaiseksi, mä ilmoitan sitten, jos tulee tarve. Joo. Mutta siellä tuli muuten semmoinen kysymys, että miten muuttaisit kokoomusta? Ja tämä on varmaan semmoinen, johon sulla on joku mielipide. Ei varmaan ihan tämä nykylinja ole 100-prosenttisesti approvalia. No ei, ja aika moni sitä kysyy, ja siitäkin olisi pitänyt varmaan jo videoblogata. Mutta siis kyllä mä aika avoimesti tuin Elina Lepomäkeä silloin kokoomuksen puolueenjohtoon. Ja vaikka Orpo nyt ei ihan tässä pettymys on ollut, niin kyllä mun mielestä niin nykyinen hallitus antoi odottaa vähän enemmän. Että kyllä mä olisin jotenkin odottanut, että Orpo, jolla kokoomus olisi ollut vielä hyvin, hyvin markkinaliberaalimpia, pitänyt esimerkiksi kiinni niistä sitä työmarkkinareformia, mistä puhuttiin silloin vaalien jälkeen, että pistetään kolmekanta väkisin nippuun ja siirretään päätösvalta takaisin eduskunnalle ja puretaan se yleissitovuus, niin sitähän ei oikeastaan sinällään tapahtunut, että kolmikanta on ihan niin ilahuttavasti kyllä murentunut nyt tässä, mutta se kehitys alkoi vähän aikaisemmin. Mutta kyllä mä oon semmoista niin rehellistä. Musta tuntuu, että kokoomus taktikoi vähän liian paljon. Aika paljon niin asioita tehdään ehkä kannatuksen vuoksi ja mä oon pelottu, että minkälainen vuosi tästä 2018 on nyt tulossa, koska tämä on tavallaan vaalivuosi ja sitten on 2019. Onko ne nyt sitten huhtikuussa ne seuraavat eduskuntavaalit. Ja mä toivoisin semmoista niin kuin tietynlaista loikkaa semmoiselle jämäkämmälle aatteelliselle kivijalalle. Että ei tehtäisi politiikkaa vaan sen takia, että olisi paljon äänestäjiä ja paljon paikkoja eduskunnassa, vaan koetettaisiin ehkä siirtyä vaan semmoiselle aatteellisesti jämäkämmälle pohjalle. Miten kuule näin niin kuin liberaalina, kun itse mielelläsi itseäsi kuvaat, niin mitä mieltä olet kokoomuslaisen poliisin toiminnasta tähän mennessä? Tästä uusista vihapuhepoliiseista ja heidän ulostulostaan ja Twitter-aktivismista. No en mä voi ymmärtää, että mihin ihmeessä me tarvitaan viranomaisia tuolla sosiaalisessa mediassa. Mun mielestä niin kuin poliisilla on hyvä olla tiedotuskanavat. Varmasti niin kuin virastoilla on hyvä olla tiedotuskanavat näin päin pois, mutta en mä voi käsittää, että miksi me laitetaan rahaa siihen, että poliisit somettelee työaikana, varsinkin nyt, kun se on niin kuin ollut niin outoa se ne julkilausumat, että siellä on kaiken näköistä niin kuin hyvin poliittisesti ja aatteellisesti latautuneita näkemyksiä, niin ei se mun mielestä hyväksyttävää. Kyllä meillä on niin kuin oikeitakin ongelmia tässä yhteiskunnassa, johon niitä poliiseja tarvitaan. Okei. Sitten tuolla huomasin, että kysyttiin sun NATO-kantaa, kyllä vai ei. Nopeasti selitti, miksi.
Jyrkkä kyllä. Jyrkkä kyllä, joo. Kyllä mä näen edelleen, että meillä on tuossa naapurissa se nukkuva karhu, ja mun mielestä, jos ajatellaan niin kuin pros and cons, niin toki Venäjä saattaa ottaa pikkusen nokkinsa siitä, että me liitytään NATOon, mutta toisaalta jos Venäjän pelko on se syy, miksi me ei liityttäisi NATOon, niin sitten meidän pitäisi liittää NATOon vielä paljon nopeammin. Ja no, kalustohankinnat, tietenkin 5. artikla ja turvatakuut yleisesti ottaen. Me täytetään kaikki NATO-jäsenyyden vaatimukset tässä vaiheessa pois lukien se jäsenmaksu, jolla me lunastettaisiin se NATO-artiklojen tuoma turva. Että kyllä mä näen, että se on järkevä diili puolustuspoliittisesti, hyvin järkevä diili. Saanko mä tähän esittää yhden kysymyksen tähän kohtaan, kun Paavo Väyrynenhän sanoi eilen siinä jutussa tästä NATO-asiasta, että tarkasti ottaen siihen lisää Venäjän riskiä iskeä Suomeen, jos Suomi kuuluu NATO. Eli jos Suomi kuuluu siis NATOon ja maailmassa tapahtuu jotain semmoista konfliktia tai jotain tämmöistä, että Venäjä kokee uhkaksi, ja koska Suomi on pitkä rajanaapuri Venäjän kanssa, niin Venäjähän iskee siinä vaiheessa sitten ensimmäisenä Suomeen, ja se tekee sen täydellä voimalla. No, tämä on niin kuin varmaan yksi niitä mun mielestä niin kuin fiksuimpia argumentteja NATO-jäsenyyttä vastaan, mutta jos asia peilataan historiaa ja mietitään esimerkiksi, miten kävi viime sotien aikaan, niin me oltiin liittoutumattomia tasan niin kauan, että alkoi tulla kunnolla turpaa, ja sitten oli oikeastaan pelkästään huonoja vaihtoehtoja näin jäljellä. Että mä en näe, että olisi vaihtoehto, jossa Suomi ei ole NATO-jäsen ja Venäjä ei isossa konfliktissa hyökkää meidän kimppuun, tai sitten, että Suomi on NATO-jäsen ja Venäjä hyökkää ison konfliktin sattuessa meidän kimppuun, vaan meillä on vaihtoehto, jossa me ei olla NATO-jäseniä ja Venäjä hyökkää meidän kimppuun ison konfliktin sattuessa, ja sitten taas se toinen. Ja mutta niissä kahdessa skenaariossa mun mielestä on paljon parempi olla sen länsimaisen liittoma siipien suojassa kuin yksin kaikkia vastaan. Auttaako NATO siinä vaiheessa, jos oletetaan tilanne, että Venäjä iskisi Suomeen ja Suomi olisi, niin kun, siis Suomi kuuluisi NATOon, niin miten NATO siinä tapauksessa sitten niin reagoisi siihen tilanteeseen? No siis nämä on olettamus vaan, ja mehän ei tiedä, että tämä on vaan semmoista jossittelua, mutta oletetaan semmoinen joku leikkimillinen konflikti, että Venäjä nyt tekisi jostain syystä jonkun pienen iskun Suomeen. Niin miten leikkimillinen konflikti. No siis totta kai on se ihan validi kysymys, että minkälaisen kriisin se 5. artikla kestää. En mä tiedä, onko kellään NATO-kannattajilla, saati NATO-vastustajilla siihen mitään vastausta. Mutta tosiasia on se, että koko sen liittouman uskottavuus lepää täysin sen varassa, että silloin toimitaan, kun 5. artikla aktivoituu. Täytyy sekin ottaa huomioon, että ei NATOn tila ole mikään semmoinen pysyvä tila, vaan NATOhan on mennyt koko ajan epävakaampaan suuntaan lähinnä Turkin takia, että siellä alun alkaen, kun Turkki liittyi, niin se oli aika eri valtio kuin mitä se nyt on, että nyt se on alkanut valua takaisin islamismiin, ja ne Turkin toimet Syyrian sodan suhteen olla suorastaan kolmannen maailmansodan kärkkymistä, niin kyllä se niin myöskin ottaa huomioon se, että NATO ei ole tällä hetkellä kauhean vakaassa tilassa, kun niillä on semmoinen valtio siellä mukana. Sekin on ihan totta, ja varmaan niin NATO-uskottavuutta syö tällä hetkellä kaikista eniten se Turkin tilanne, mutta toisaalta täytyy pitää mielessä, että muut NATO-valtiot ei kuitenkaan ole menossa siihen suuntaan, mihin Turkki, vaan pikemminkin päinvastoin. Ja Turkki yksinään ei estä NATOn toimimista, eikä artiklojen laukeamista. Että NATOlla on tietenkin myös se pieni heikkous, että erityisesti kylmän sodan aikana sillähän oli merkitystä, koska jakolinjat olivat pitkälti kommunistinen ylikansallinen hallinto vastaan Yhdysvallat ja sen liittolaisena toimivat kansallisvaltiot, jotka näkivät sen kommunismin suurimpana uhkana. Mutta jos mietitään kylmän sodan jälkeen tapahtunutta muutosta, niin kyllähän Serbian pommitukset ovat esimerkiksi selvin esimerkki siitä, että NATOsta on alkanut tulla enemmänkin täysin autonominen voimankäyttäjä, joka ei enää tarvitse sinänsä oikeutusta teoillensa. Ja olihan esimerkiksi Serbian pommituksetkin, niin nehän ainoa mitä ne hyödytti oli näitä albaanien muslimisissejä. Ja suurin osa uhreista oli siviileitä niissäkin pommituksissa.
Että ei ole ensimmäinen kerta, kun NATO on pääosin auttanut tuota islamististen liikkeiden laajentumista, että Serbia nyt oli ensimmäinen niistä uhreista. Ja siinä aikana, kun Serbia pommitettiin, niin silloin NATOn komentaja sanoi, että kansallisvaltioiden aika on ohitse. Että sekin on, NATOkin on poliittinen toimija. No on tietysti, eihän sitä pääse yli eikä ympäri. NATO-myönteisten argumentti on, että NATOon kuuluminen, niin se nostaa tätä hyökkäyskynnystä. Eli jos me kuulutaan NATOon, niin on pienempi kynnys nostaa, hyökätä, mutta sitten sen mielestä taas se on, että täysin toisin päin, että jos me kuulutaan siihen, niin silloin me kuulutaan siihen hommaan, niin puolueettomuus olisi se paras linja, ja mä oon tällä linjalla, että siitä huolimatta, että näytin tätä. Mun mielestä empiria ei vaan oikein tue tätä näkemystä, että kuitenkin edelleen NATO-maiden kimppuun Venäjä ei ole käynyt semmoisella aggressiolla, millä se on käynyt ei-NATO-maiden kimppuun. Että tästä voidaan tietenkin jeesustella aika otososa, mikä sinällään kauhean pitkä, eikä edes ajallisesti. Mutta ne maat, joihin Venäjä on mahdollisesti hyökännyt, niin onko ne sitten normaaleja maita? Suomi on vähän erilainen kuitenkin tässä asiassa, että mikä intressi niillä olisi hyökätä tänne, tai mikä olisi se syy hyökätä tänne. Niin, mutta mä en tiedä, ehkä tämä ei ole se paras aihe, tai voidaan jatkaa tästä. Mutta Ei meidän tarvitse tähän koko iltaa käyttää, voi jäädä. Joo, Terelle semmoinen kysymys tuli vaan mieleen, käytetään koko loppuaika nopeasti hyväksi. Eli kysytään, että kenestä tulee Suomen presidentti. Ja se nyt ei ole varmaan hirveän vaikea kenenkään meistä vastata, kun se todennäköisesti on, mutta ketä sinä haluat? Onko NATO-kannan myötä niin RKP:n edustaja vai onko Niinistö? Onko Sali sinun valinta? Kyllä mulle nämä presidentinvaalit on ihan selkeät NATO-vaalit, ja jos Sauli ei pysty suoraselkeästi asettua NATO-jäsenyön kannalle, niin mä en todennäköisesti Sauli ainakaan äänestä. Että epäilen kyllä vahvasti, että Väyrynen, huomattakaan nyt demareista tai vasemmistoliittolaisista, olisi mun vaihtoehto. Että kyllä mä veikkaan, että Turvaltsi ja Niinistön välillä se kilpailu käy, mutta onhan tässä vielä vähän aikaa. Ei. Onkohan vielä Terelle kysymyksiä? Täällä tietenkin kysytään, että mitä mieltä olet terveydenhoitopalveluiden yksityistämisestä, eli varmaankin valinnanvapausmallista kysytään. No en mä tiedä tuosta koko tuossa tehässäkään maakuntauudistus ja muu, niin en tiedä, että olisiko se parempi, jos koko paska vaan kaatuisi ja aloitettaisiin vielä yhdesti alusta, mutta en mä nyt yleisesti ottaa, jos puhutaan sosiaali- ja terveyspalveluiden, niin mä en sinällään tykkää puhua yksityistämisestä, koska se pitää tavallaan sisällään semmoisen ideologisen latauksen, mitä mulla ei ole. Mun puolesta sote-palvelut voidaan tuottaa yksityisesti tai julkisesti, kunhan ne kilpailutetaan jotenkin järkevästi ja tehokkaasti. Että niin kuin tällä hetkellä julkisen sektorin ongelma on se, että sitä kilpailutusosaamista on siellä niin vähän ja se on niin heikkoa, että mä en ehkä välttämättä luota siihen, että julkinen pystyy ostamaan yksityiseltä kovin järkevästi asioita. Mutta kyllä mä silti mieluummin, ihan noin niin kuin aatteen puolesta, niin näkisin, että Suomessa tuotettaisiin enemmän julkisen ostamiakin palveluita niin yksityisesti. Tässä oli mun mielestä hyvä kysymys. Olisiko Teren kokoomus mennyt Halla-ahon kanssa samaan hallitukseen? Ois mennyt. Ei mulla ole mitään periaatteellista. Ei mulla silleen ole. Mä itse asiassa teinkin sitä videoblogaukseen jollain otsikolla nyt turpa kiinni ja hallitusohjelman maaliin, mutta mun mielestä se oli ehkä vähän sellainen halpamainen veto, enkä mä koe Halla-ahoa niin merkittävä. Sanotaan, että jos Persuissa on ongelmia ja siellä on ongelmaedustajia, niin se ei ole kyllä Halla-aho, joka niistä suuri on. Mutta en mä kokenut, että Persusta olisi jotenkin pitänyt päästä eroon, varsinkin kun Persut piti kiinni aika monesta hyvästä hallitusohjelman kirjoitusta asiasta. Nyt on pakko kysyä tähän väliin, koska meillä on kuitenkin brändipuolueen edustaja täällä. Että nyt kun perussuomalaiset ovat olleet kesän jälkeen pikkusen hajannustilassa, kuten hyvin tiedämme, miten tämä 8 tai 9% kannatus, mikä sillä puolueella nytten on kalluppien mukaan, niin miten se nousee takaisin, sanotaan vaikka 17?
Jaa. Kyllähän se semmoista soinimasta populismia varmaan siinä mielessä vaatii, että jos katsotaan, miten vihreät on pärjännyt viime eduskuntavaalien jälkeen, kannatus on kasvanut aika merkittävästi, niin kyllähän varmaan suuri osa siitä on kuitenkin tämän niin kuin Ville Niinistöläisen ja Emma Karilaisen tämmöisen niin kuin hurmosliikkeen ansiota, ja sieltähän ei ole paljon konkretiaa tullut, että kaikki on ollut semmoista aika pitkälti semmoista niin kuin populistista lässytystä, ja musta tuntui, että Soini imautui siihen samaan hommaan aika paljon tuossa, tai on ajautunut tuossa viimeisen parin kolmen vuoden aikana. Ja ennen sitäkin, että kyllähän niin kuin Soini oli tämmöinen vankka duunarin ja päähän potkitun köyhän puolustaja ja muuta, ja ehkä nyt tavallaan Persulta on pikkusen unohtunut se, ja musta tuntuu, että se näkyy nyt sitten kannatuksessa, joskaan mä en väitä, että se olisi huono asia. Kyllä mun mielestä niin kuin sillä substanssiosaamisellakin täytyy pystyä politiikassa pärjäämään, ja mun mielestä niin kuin Persut on nyt Halla-ahon myötä mennyt aika paljon semmoiseen ehkä paremmin argumentoivaan. Näkisikö sillä tavalla, mä oon monta kertaa miettinyt, että mikä on Suomen poliittisen kentän tai puoluepoliittisen kentän ongelma, niin on se, että meillä ei ole Vasemmistoliiton oikeistolaista vastinetta. Eli semmoista noin 8-10% puoluetta, joka toimisi ankkurina. Eli se on semmoinen, jossa on ne räyhähenget, ja ne pakottaa isoja puolueita reagoimaan sen pienemmän puolueen esittämien kannanottojen mukaisesti. Eli vähän samanlainen kuin Fidesz ja Jobbik-tyylinen asetelma Unkarissa. Eli siinä vaiheessa, kun isot oikeistopuolueet alkaa pehmenemään liikaa, niin se kannatus alkaa siirtymään sille pienelle puolueelle, jonka johdosta ne joutuu kopioimaan mahdollisimman paljon sen pienemmän puolueen ohjelmaa itselle. Niin mikä oli kysymys? Näinkö, että tämmöinen mekanismi on? Näkisitkö, että nämä uudet persut olisi semmoinen Vasemmistoliiton vastine? No varmaan joo. Varmaan joo. Ja siis mun mielestä se on outoa siinä mielessä, että kuinka paljon persuja potkittiin ja välillä kyllä niin ihan hyvästäkin syystä ennen kuin tuli se PJ-vaali ja ennen kuin tuli se hajoaminen. Että musta tuntuu, että nyt se tavallaan se soppa on lakannut pikkusen kiehumasta ja pöly on niin laskeutunut. Mä en oikein tiedä, mistä se johtuu, mutta siis kyllä. Siis rehellisesti sanottuna mä en näe persuja kuitenkaan tällä hetkellä. Mä vaikka, että jos Soini olisi heittämässä sitä populistista duunariretoriikkaa, niin sitten se voisi olla vähän samantyyppinen. Mutta mä en tiedä, että millä teemoilla persojen kaltaisen puolueen pitäisi itsensä markkinoida, että ne voisi olla tavallaan se peilikuva sitten siellä oikealla lailla. Mä en oikein osaa ajatella sitä. Koska ei kaikissa asioissa tarvitse kuitenkaan olla eri mieltäkään. Hei, täällä tuli kysymys. Talousosaamista vielä. Terehän tykkää näistä. Tyhmä kyssäri, mutta millä Tere poistaa työttömyyden Suomesta? Äläkä nyt vaan sano, että verottaa asiaa sääntelyminimiin. No, se on hyvä alku, mutta varmaan se ihan konkreettisen keino. Tai niin kuin sanot, että se on hyvä kombo olisi työmarkkinasääntely, merkittävä purkaminen, varsinkin työehtosopimusten yleissitovuuden poistaminen ja minimipalkan poistaminen. Siihen ehkä se Lepomäen esittämä perustili tai Libera esittämä perustili kylkeen tasoittaa niitä kannustinloukkuja. Ja sitten on tietenkin niin hirvittävä määrä tämmöisiä kunnallisia tukia, joita täytyisi ehkä pikkusen pohtia kanssa niiden kannustinloukkujen tasoittamiseksi. Mutta kyllä mä väitän, että tavallaan ne dynaamiset vaikutukset siitä, että annetaan ihmisten työskennellä alle työmarkkina- tai tuon minimipalkkasäätelyn, ja sitten annetaan selkeä kannuste sille, että jokainen euro, minkä tienaat, niin lisää sun nettotuloja. Koska nythän on niitä kuoppia, jossa nämä tienaat, bruttotulot kasvaa, mutta nettotulot käy jopa niin kuin miinuksella joissain tapauksissa, niin se vaan luo niin ison kannustiloukun. Että tuolla joku oli kysynyt perustulosta, että mikä sun kanta siihen? No siis perustulo. En mä nyt tiedä, onko niillä niin kauheasti merkitystä, että kumpi tulee. Tai siis tavallaan, että mä olisin valmis äänestämään kumman tahansa puolesta, koska molemmat olisi merkittävä parannus nykytilaan. Mutta musta tuntuu, että se, tai on ruvennut pikkuhiljaa tuntuu, että se perustili olisi siinä mielessä parempi, että se allokoisi
tavallaan sitä vastuuta vielä enemmän sille yksilölle, joka sitä perustilia kerryttää tai siltä tukea nostaa. Hei, siinä on aika hyvä, että tietenkin niin sitten tuloveron laskeminen tiettyjen tietyn niin verotaakan laskeminen, että työn verokiila on aika absurdi, mä tuossa niitä laskeskelin ja mun pitäisi siitäkin video blogata, mutta se, että jos nämä tienat tai jos olet keskituloinen, niin paljonko nämä pystyt ostamaan alimman tulodesiilin työtä esimerkiksi, jos nämä maksat siitä niin verot. Niin se on vaan niin älytöntä, että sen takia meidän maassa tohtorit ja yritysjohtajat vielä imuroi omat talonsa ja pessee omat paitansa, koska työn ostaminen on vaan niin saatanan kallista täällä, että mistä tahansa pikkuhommastakin niin joutuu äkkiä maksamaan 40 euroa tunnilta, ja työntekijälle jää siitä käteen vaan niin joku 8 tai 9 euroa. Sitten tuo oli semmoinen kysymys, eli nyt varmaan vastaus oli, että kyllä kannatat perustilaa kautta perustilia. niin kuin, eli nykyinen järjestelmä ei ole hyvä, mutta siellä on aika hyvä kysymys. Me ollaan tätä pohdittukin joissakin lähetyksissä, tässä oli juuri silloin, kun Lepomäki oli pinnalla. Miksi kokoomus ei ole enää kansallinen? Missä vaiheessa kokoomuksella muuttui kommunistinen puolue? Tykkäsin kysymysasettelusta. Tykkäät varmasti. Joo, tämä ei ollut sinällään mitenkään ladattu kysymys. Mä tykkään näistä, kyllä. En tiedä. Siis mun mielestä se on aika erikoista, että silloin kun mä olin kokoomus nuorissa, niin mun mielestä se kansallinen nimenomaan kuvasti aika hyvin. On hyvin, hyvin isänmaallista kansallismielistä porukkaa kokoomus nuorista. Tai oli ainakin silloin, kun minä olin siellä. Ja kyllä musta tuntuu, että edelleenkin. Että jotenkin ne kannat tuntuu sitten laimentuvan aika paljon, kun siirretään nuorten puolelta sitten ukkopuolelle. Että mä en tiedä, onko se semmoinen varovaisuus. Varovaisuus sen poliittisen uran suhteen tai mitä, että niin kuin tiedätte varmaan jo nyt, niin mä en ole ihan kauhean kova semmoisen niin kuin hipsuttelu ja semmoisen piilottelu niin kuin advokaatti, mutta musta tuntuu, että se tavallaan, että se julkinen keskustelu tekee tietyistä teemoista niin vaikeita koskea, että poliittisesti niihin ei ole mitään järkeä koskea pitkällä tikullakaan, ja varmaan se pelottaa monia. Ja tuo varovaisuus, niin eikö se vähän johdu mediasta, että jos sä yrität jotain ehdottaa, niin sitten media vääntää jonkun niin sanotun kohuotsikon, ja sitten se koko keskustelu siitä, niin se vaan menee siihen, mitä ne niin, on. Kyllä. Siis kyllä mun on pakko sanoa, että mä en edelleenkään kauheasti perusta mistään tämmöisestä Hesarion valemediatyyppisestä jutusta tai muista, mutta mun mielestä niin nykyinen uskottava media tai ainakin entinen uskottava media sahaa sitä omaa oksansa aika paljon sillä, että näitä somekohuja lähtee liikkeelle paljon sieltä. Ja nykyiset toimittajat tykkää hirveästi ottaa kantaa poliittisiin asioihin sen sijaan, että ne uutisoisi niistä. Ja musta tuntuu, että se vaan laskee median uskottavuutta aika paljon nykyään, varsinkin kun niitä virheitäkin on sitten sattunut. Niin, mutta jos ei puhuta vaan siitä, että ollaan vähän varovaisia tai on linja muuttunut, vaan enemmän kysyt, että miksi näin on tapahtunut. Eli mä annan vähän esimerkkiä. Jos miettii niitä kokoomusnuoriakin aiemmin, että jos ottaa vaikka Koske ja Rydmanin aikana, jolloin siellä oli astetta ehkä fiksumpia kannanottoja. Siellä puhuttiin kansanryhmän vastaan kiihottaminen pitää saada poistettua rikoslaista ja en mä muista, oliko niin kuin vapaampaa aseenomistusta. Se oli selvästi oikeistolainen se ohjelma, ja siihen liittyy myös maahanmuuttokriittisiä teemoja. Ja nykyään teillä on Sasonov. Eli samalla tavalla siis semmoinen spiraali syöksyvällä vauhdilla kohti sitä punavihreyttä, niin se tapahtuu nuorisotasolla, se tapahtuu päätasolla. Sen mä tiedän, että olette brändipuolue, mutta onko se... niin kuin seksuaalivähemmistöt ja tuommoinen Afrikan rytmit, niin ne on ehkä Helsingissä iso juttu, mutta ei niillä vielä kohota Suomen suurimmaksi puolueeksi. No ei, ja siis jos nyt sanotaan, niin Helsingin ja Uudenmaan piirihan on kokoomusnuorissa aina ollut hyvin syöpäinen. Arvoliberaalia yritin sanoa, mutta että kyllä tietenkin ne konservatiiviset äänenpainot siinä liitossa tulee tuolta pohjoisempaa maakunnista. Mutta mä nyt en yleisesti ottaen, mä en tiedä, kuka on hyvä puheenjohtaja kokoomusnuorille ja kuka ei.
en mä nyt kauheasti ymmärrä, että miksi joku tuhatkunta julistautuu feministiseksi järjestöksi. Multa niin täysin karka se ajatus sen kohdalla. Ja kyllähän nämä aika turvallisia nämä kokoomusnuorten lausunnot nykyään on, että kyllä sieltä sitä sarmaa saa etsiä. Mutta toki täytyy muistaa, että kokoomusnuorten liitossakin tämä on aika syklistä silleen, että mä olin silloin, kun Rydman oli puheenjohtaja, niin mä olin liittohallituksessa ja silloinhan konservatiivit heilutti aika pitkälti valtikkaa ja myös markkinaliberaalit siellä ja nyt se on sitten siirtynyt, että en tiedä heilahtaako se vaaka taas toiseen suuntaan jossain vaiheessa. Toivottavasti heilahtaa. En mä arvo konservatiivisesta nyt sinällään kauheasti perusta, mutta sanotaan, että ne toi ainakin nuo aatteelliset linjaukset ehkä vähän lähemmäs niitä meikäläisen omia. Mutta kommenteissa on muutamankin kerran sanottu, että onko tämä ensimmäinen tolkun kokoomuslainen. Eli Tere, tällä sinun esiintymisellä täällä, niin olet saattanut saada muutaman uuden fanin. Olet kuulemma saanut muutaman uuden seuraajan, jos tuota kommenttiboksia nyt oikein luin. Niin. Oli siellä niitä muitakin kommentteja. Mä ajattelin, että mä tekisin pienen kollaasin tai potpurin tuonne omaan videoblogiin, jos mä jostain saan otettua screencapin näistä kaikista kommenteista. Olihan tuolla noita sakeitakin juttuja, mutta mä yleisesti niin koen, tai sen takia mä ihmettelen, miksi poliitikot on niin helvetin varovaisia omissa sanoissa. Tai siis kyllä mä nyt ymmärrän sen, että miksi tavallaan täytyy niitä sosiaalisesti hyväksyttyjä narratiiveja mukailla. Se tuo äänestäjiä, mutta musta kuitenkin niin tuntuu, että ihmiset kuuntelee myös sitä järkipuhetta aika paljon. Eikä sen tarvi nyt olla, että ei sun tarvi olla jotain tiettyä mieltä, mutta sun täytyy olla perustellusti sitä mieltä, mitä nää oot. Ja mä jotenkin toivoisin, että politiikkaan tulisi enemmän sitä, ja sitä mä itse yritän ainakin edustaa. Sehän vaikka, se on... Niin, että vaikka mä en ehkä allekirjoita suoraan Tuukan biologis-sosiologisia teorioita tietystä asioista, niin me ollaan muutaman kerran Tuukan kanssa nähty, ja meillä on ollut ihan mukavaa juokkalia ja puhua paskaa. Mun mielestä, vaikka ollaankin eri mieltä asioista, niin mun mielestä ihmiset täytyisi pystyä puhumaan kuitenkin asiallisesti toisilleen, eikä sulkeutua sinne omiin kupliinsa, niin kuin nyt on ikävä kyllä käännä. Olisi hirveän mielenkiintoista musta enemmänkin johonkin toiseen lähetykseen, tai vastaavaan joskus vaikka Teren omassakin lähetyksessä, käydä läpi sitä, että miten Yhdysvalloissa tämä libertariskenehän on hajonnut täysin tämän laittoman maahanmuuton seurauksena. Joo, ja erityisesti Trumpin aikana, että siis suurin osahan näistä vaihtoehto-oikeiston äänekkäimmistä tyypeistä, niin ne on vanhoja libertaareja, joka sinänsä ei ole mitenkään yllättävää, että pahimmat rasistit tulee libertaareista. Sehän on aika normaali kehityskulku, että alkuun kun sulla on tyyppi, joka haluaa nähdä kaiken niin kuin lainalaisuuksien näkökulmasta ja jolla ei ole mitään sinänsä häpyä tai mitään pidäkkeitä siinä hommassa, niin sitten se on aika helppo niin kuin lähteä seuraavalle next levelille. Ja niinhän aika moni on tehnyt, että varmaan Stefan Molyneux on sulle tuttu kaveri. Niin siitähän on tullut aika punaniska tässä lähiaikoina. Ja sitten Mike Enoch, tämä Right Stuffin entinen päämude, hän on myös libertaarin. Mihin mä viittaisin? Mike Enoch on vähän niin kuin Yhdysvaltain Timo Hännikäinen, se on aika lähellä. Varmaan vertailulta. Täällä on kysymys. Onko Tere seurannut Maidania? En ole seurannut. Sulla ei ole lempihahmoa Suomen Maidanilla. No siis onhan mä nyt, siis kaikkihan niitä nyt, jotka YouTubea katsoo, niin on seurannut sitä apinalaaman touhua, mutta en mä nyt yleisesti ottaen oikein. Onko hurja sarja? On kyllä, sanotaan, että toki he tuottaa niin kuin laadukasta viihettä ja runsaasti sitä, mutta täytyy olla vähän tietynlainen persona, että sitä jaksaa katsoa sitä enemmän. Mä oon itse miettinyt sitä, mikä on ihan mielenkiintoinen, että nykyaikana puhutaan paljon yksityisyydestä ja siitä, että miten eri niin kuin sosiaalisen median verkostot valvoo jo kaikista ihmisen liikettä. Sitten mä oon miettinyt, että eihän niiden tarvitse sinänsä sitä valvoa, kun ihmisten tekee sen ihan itse sen tiedon lähettämisen. Kyllä, joo. En tiedä mitä siitä pitäisi sanoa.
Ei siinä mitään upaisia seikkailuja heillä on ollut. Mm. Mun on pakko sanoa, että tuolta alkaa tuo mun, ei varsinaisesti yllätysvauva, mutta tuo vauva kuitenkin huutelee siihen malliin, että olisi varmaan aika ruveta pistää mun osalta pillejä pussiin, että tähän vuotta jatkaa kyllä. Ei, mäkin voisin kyllä laittaa. On ollut hyvät skriimit. Ja joo, kerta kaikkiaan oli. Joo, onhan 2,5 tuntia tullut lähetystä. Tosi hienoa, että pääsit tähän lähetykseen. Just 2 viikkoa sitten, kun oli vuoden 2017 viimeinen lähetys, niin me puhuttiin siitä, että me pyritään tänä vuonna saamaan enemmän vieraita. Ja 2 viikkoa myöhemmin niin Monokulttuuri toimitti. Ja toivottavasti saadaan lisää ihmisiä, että kun ilmeisesti monet pelkää meitä, mutta mehän olemme Tiinan kanssa haastateltu myös sitä alpakkatyyppiä, tai että se, joka paljasti sen niiden huijauksen, niin se oli vasemmistolainen. Ihan asiallisesti me pystytään, kun monet kieltäytyy siksi, että joo, mutta te vaan solvaatte ihmisiä. Mä en tiedä, mistä se käsitys tulee. Mutta, niin ja sekin jätkä uskalsi tulla tähän, vaikka se tiesi erittäin hyvin, että sen jälkeen kun se tulee meidän liveen, niin sillä ei varmasti vasemmistossa kavereita enää pahemmin ole. Joo, mutta sekin on vaan, että ne äänekkäimmät siellä, kyllä näin haluaisin uskoa. Kyllä asiasta vaan täytyy pystyä keskustelemaan, ei siinä, siinä ole mitään. Että kiitos kun kutsuit, tämä on ollut kyllä ihan miellyttävä kokemus. Niin kuin sanoin, niin ihan kaikkia tuota sanamuotoja ja ihan kaikkia analyysejä en täällä allekirjoita, mutta tulipahan keskusteltua niistäkin nyt. Ja ehkä keskustellaan vielä joku toinen kerta uudestaan. Kyllä. Kiitos munkin puolesta. No niin, hyvää illan jatkoa ja kiitos vielä. Ei siinä mitään, mutta mehän palaillaan asiaan ja kiitos tästä ja kiitos katsojille. Pitäköhän lippu korkealla. No niin, morjes. Ei mitään, moro. Joo, morjes. Viljautaa!